Tervetuloa seuraamaan ohituskaista diiliin podcastin jaksoa. Ja meillä on tullut tänne vieraaksi tähän jaksoon tällä kertaa Jose ja Marjut. Viime jaksossa putosi kaksi kaveria ja olette nyt molemmat täällä meidän grillissä. Tervetuloa molemmille. Kiitos. mukava Kiitos. olla taas täällä. Niin, Marjut on melkein, joskus tuo vakiokasvo. Mitä siitä on, on, kun viime, ei kun toissa jakso oli, milloin olit viimeksi täällä? Pari niin viikkoa. Tähän on nyt sulle liiankin tuttu. Joo, no mutta ei se mitään, katsotaan mitä tästä tulee. Koita keksiä jotain muuta sanottavaa kuin viime jaksossa, Joo. niin sitten ei ole vähän, ei ole pelkkää toistoa, ei on niin En tilsää. usko, että on ongelma. Okei, okay, no niin, hyvä <laughs> juttu. Hei, äh, aloitetaan taustoista. Jose, mikä sun tausta on henkilönä? Tulee Joo. Tutuksi. Mä oon Jose ja Libanonista kotoisin ja nyt keväällä tulee 20 vuotta Suomessa, liian pitkää. Tota, pitkä alan ammattilainen, sen hotelli- ja ravintola-alalla on ollut yli 25 vuotta ja – ensin puolet niistä keittiöpuolella ja puolet on toisella puolella, sitten puolella ja liiketoiminnan puolella. Kilpailin tuossa 2012 Topsefissa, se on viidenneksi ja tota, sen jälkeen on tehnyt vaikka mitä. kirja ulkona ja nyt voi paljastaa, on toinen kirja tulossa nyt syksyllä ja, ja tota, monessa mukana aina. Minkälainen kirja sinulla on tulossa? Ruokakirja. Vaan ruokakirja. Jälleen kerran. Joo, ruokakirja. Sitä ei voi paljastaa vielä, kun sanotaan näin, että tulee kohta keväällä. Me kerrotaan siitä ehkä enemmän, mutta saatiin just tietää äh, eilen, että se menee maaliin. Ja, että tota, no niin, niin. Että se on hieno juttu aikana. Kiva. Kuulostaa hyvältä. <coughs> Mitäs Marjut, tiivistä erittäin lyhyesti – 30 sekuntia. <coughs> Joo, eli tota, siellä jaksossa kuusi taitaa sitten voida meikäläisestä vähän enemmän, enemmän tota, saada irti. No en muista, mikä se jakso on nimeltä. Niin Okei, okay, <coughs> siellä <köhön> edellisessä jaksossa nä... vähän versio, mutta siis työskentelee asiakkuusvastaavana – Luxit-nimisessä toimistossa <coughs> ja sitten mä oon myöskin osa-aikainen yrittäjä – ja sitten vielä aika paljon tuolla yrittäjäjärjestössä myöskin luottamustehtävissä mukana. Se tiivistettynä. Kyllä, aika tää tekeviä hy kavereita. Oja, tää oli hyvä tiivistys. Viime kerralla tämä kesti, jos ei ehkä tiedä, mutta tämä kesti viisi minuuttia, tämä Marjotin esitteli. Älä <coughs> nyt ihan noin paljon liian. No, mä olen katsonut Marjotin telkkarissa, se vähän vähän harhaa sitä aiheiden ulkopuolelle koko ajan. Sitten se palaa siihen, sitten se harhaa, sitten se palaa siihen. Mutta <coughs> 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 tämä oli hyvä suoritus. Tämä oli hyvä. hyvä. <coughs> Meillä on ollut tapana aloittaa <coughs> muutamilla nopeilla kyssäreillä. Nyt, teitä on tässä kaksi, niin pääsette sille vähän helpomalle Ei ole ihan niin, niin montaa kysymystä. Ootteko te valmiina? Ready. Jose. Kumpi on parempi kokki, sinä vai Miki? Minä. Marjut, kenet diilikilpailijoista sä palkkaisit sun omaan tiimiin? Jussin. <tosivut> Jos Kinkkukkahattutädit. <tosivut> totta. Jose, eläisikö mielumin mieluummin ilman molempia käsiä vai molempia jalkoja? Molempia jalkoja. Marjut, mihin reality-ohjelmaan sä lähtisit seuraavaksi mukaan? Amazing Race. Sama itse asiassa, aivan mun suosikkikonsepti. Sitten, nyt saatte molemmat vastata. Diilikilpailijoista, niin kuka oli teemistä kaikkein mukavin? Pakko Jussi. Marjut. Mä sanon kolme. Ää, Aini, Jussi ja Krisu. Ja sitten itse asiassa Jose, koska me oltiin yhdessä aika monesti aamupalalla. Meillä oli aika samanlainen rytmi niin vaikka me oltiin eri joukkueessa, niin silti josen kanssa reittiänä juttu. Joka aamu me istuttiin me oltiin aina niin kuin varhaisheräjät siellä niin me oltiin siellä aamupalalla yhdessä Marjoten kanssa joka ei aamu. Varhais varhaisheränneet vai vanhimmat? Ja sen mitä se saa laitettua niin Nyt Marjut säännöt kiristyy yksi vastaus vaan. Okei, Ärsyttävin tyyppi. Ärsyttävin tyyppi. Mihin se perustuu ärsytyksestä? No sanotaan näin, että alkuvaiheessa Jesse nousi vahvasti, mutta hänelle mä sanoin, että tuleeko hän tästä komediashow loppuun asti vai ei, mutta sitten se tilannehan muuttui myöhemmin, mutta alu, niin kuin ensikosketuksella niin kuin Jesse vaikutti niin kuin ärsyttävin. Mun on pakko sanoa samaa, Jesse, mutta oikeastaan ihan siksi vain, että hän puhuu niin paljon. Et ei niinku muuten luonteen puolesta, mutta sitä, että häneltä tulee juttua niin paljon, niin mä vaikka että se voisi olla mulle sellainen pidemmän päälle sellainen asia, joka voisi käydä ärsyttämään. Kuka on paras valehtelema? Diilikilpailijoista. Diilikilpailijoista. Ei ole helppo. Tämä on peli. Mä sanoisin ainakin mulla kyllä Niklas. Mm. En osaa oikein sanoa. Tosi vai en osaa sanoa. No ketkä oli hyviä? Pelaamaan. Par, para, paras pelaaja mä sanoisin ehkä Miki. Entä kuka oli teidän mielestä osaavin tyyppi ja yhden saa nyt vaan nimet? Osaavin missä? Kokonaisuuteen. <coughs> mä sanon itseni. Sama. Täällä on itse varmaan Kaverit lähtevät kyllä nyt paukuttaa ja jatketaan matkaa. E Kerro jos se vähän, että minkä takia sä alun perin päätit hakea mukaan diiliin? Joo. Viime keväällä tuli lähtöpassi työpaikalta ja istuin katsomassa telkkaria ja tuli mainos, että hae mukaan. Ja vaimo oli, no haet mukaan. Sitten mä sanoin, no, ei ole mun juttu. Sitten vaimo oli, haet mukaan. Sitten meni vähän hiljaiseksi. Sitten mä katsoin mun vaimoa, että meillä oli toinen lapsi tulossa. Ja laskettua aika on kuukauden diilin kuvauksien jälki. Eli hän on viimeisellään raskaana, kun olisin niin kuvauksissa. Että pysti, pärjäätkö yksinä? Sitten se oli niin kuin, joo kyllä me keksitään jotain. Ja tosiaan mä lähdin oikeasti hakemaan työpaikkaa. Ihan virallisesti työpaikka. Lähdin työllistymään. Eli kun muut selaa LinkedInin niin työpaikkailmoituksia, niin sä katsoit telkkaria ja totesit, että tästähän tämä tuli. No se oli jo ajankohtainen, äh, ei, ei ollut työpaikkaa eikä eikä tarvitse työnantajalle selittää, että mä haluaisin tällaisen ohjelmaa eikä mitään semmoista. Niin sitten mä ajattelin, että lähdetään hake TVn kautta, miksi ei? Koska olin niin fiksu, että joo, tämä on bisnisohjelma, että lähdetään hakemaan bisnistehtävää. No, Todellisuus oli vähän erilainen no, sitten. Mm, ei, ei, sillä mitään tekemistä bisneksenkaan, mutta <laughs> lähden hakemaan työpaikka. Joo. Ja siihen mä kyllä tein tosi paljon taustaduunia ennen sinne meno. Okei, jo se on nyt. Siis ja on marjut. Kääntymä. Niin mm. ja marjut molemmat, mutta siis tähän alkaa kääntymään. mä tämä vaakakuppi on niin päin, että täällä on enemmän porukkaa nyt, ketkä on oikeasti mennytkin vaan sitä työtehtävää hakemaan kuin ei. Mutta mitä Marjut, Marjuthan kertoi meille, että hän lähti kyllä, myös puhtaasti ajatella työpaikkaa? Jos se tuossa hyvin heitti, että ei tarvitse työnantajalle selitellä, sunhan tarvitsee selitellä työnantajalle kun jotain. Joo, totta kai. Tietysti kun mä oon ihan täysin palkkatöissä, niin mä kysyin työnantajalta, El eli tota, pystyykö mä osallistumaan, koska onhan tämä niinku julkinen työnhaku myöskin. Ne, mutta he oli kyllä todella kannustavia, ja he ovat käyttäneet nyt tätä tietysti omassa markkinoinnissa hyväkseen. Ei mun mielestä hieno juttu, että he kannusti kyllä mua niinku koko ajan tässä tota, prosessissa. Ja olivat heti, että totta kai se meet, että toi on ihan huippukokemus. Mun prosessi kävi niin, että mä olin ulkomailla kesällä. Mä hain keväällä mukaan ja mä olin ulkomailla, niin haastattelu tehtiin äh, puhelinvälityksellä kautta niin Teams-palverissa. Ja mulle soiteltiin, että hei, että halutaan sut mukaan. Mä ajattelin, että yes. Mä tulin elokuussa takaisin. Kävin kautta sitä paikkaa. Mä tein liiketoimintasuunnitelma neljälle eri liiketoiminnalle, mikä identifioi siihen paikalle. Siellä oli julkiset liikevaihdot vähän päällä kaksi miljoonaa, miinusnumerot oli aika järkyttävät, niin äh, omalla kokemuksella, mähän koko elämäni tehnyt tätä alaa, niin mä tiedän tasa tarkkaa mitä siellä mättää. Mä kävin niin kuin kulttuuriliiketoimintaa ja sitten se kahvilaliiketoiminta ja meeting and events, mikä siellä oli myöskin se. Paikapotentiaali ei ole todellakaan käytössä. Sitten mä konseptoin se keskipiha oleva kahvila. Sekin sillä on oma konsepti. Ja tota, ää, Mä jaan ne eurot, mille liiketoiminnalle tulee ja mulla on suunnitelma joka, jokaiselle liiketoiminnalle. Mä ajattelin, että jokaisessa kaud jokaisella kaudella on ollut sellainen tehtävä, että mitä tekisit – jontain eteen ja pitää lyödä liiketoimintasuunnitelmaa, niin mulla on jo se valmiina – ja yksi neuvonantaja oli kertonut mulle, että sun pitää esitellä se jonain päivänä Jaajolle, niin ehkä se, jää, ehkä se suunnitelma ei näkee päivävaloa, mutta sanotaan näin, että pari otteeseen kyselin tuotantotiimiltä, että ne kyseli, mua, tai kyseli multa, mitä tekisit paikan eteen, niin ja aina kun mä mainitsin numerot, mitä ne pitää perkaa, että mistä on, mistä, mistä liikevaihto tulee, mistä liiketoiminnasta tulee, pitää ymmärtää, kun siellä on monta eri puolta. Ja sitten vastaus aina oli, että ei puhutaan numeroista. Ei puhutaan, kahteen otteeseen ei puhutaan numeroista. Ja kahteen toisella kerralla mä sanoin, että mä vaataisin nettisivut, koska se nettisivu oli ihan hajalla joka paikka. Ne ratsastaa liikaa kulttuuripuolta ja kulttuurihan ei elättää sitä liiketoimintaa tarpeeksi. Se on vain fakta. Mutta se on mun leipäduuni, on tehnyt sitä niin pitkään ja mä tiedän tasa tarkkaan, mitä siellä pitää oikeasti tehdä. Ja, ja korjaa mun näkökulmasta, ne tiputtiin todellakin väärä henkilö, mutta viiden näkökulmasta ei. Mutta nythän sä voit sitten, kuka ikinä sitten tämän skaban voittaakaan, niin nythän sä voit myydä tämän sun suunnitelman sitten voittajalle. Niinpä. No, Yksi puoli, se palkakeskustelu nousi jossain, teidän podcasteista, eihän mä tiennyt sitä palka. mulle ei ole Joo. kerrottu siitä, mulle kerrottiin vaan, että myöhemmin selviää sitten myöhemmin, se on eri keskustelu. Saitso tietää koskaan sitä nikkilopalua, Et, et en. saanut tietää? Mä kuuntelit täältä podcastista, ja oli. Mä, mä kuulin sillä, että wow. että joku tiesi. Joo, Laura, Laura sen sanoi silloin. Laura ja Niklas taisi tietää. Ainakin. Joo. No mä oon kuullut jotain 10 000, jotain 15, jotain kahdeksan, jotain 5000 euroa, niin mun mielestäni se kuulostaa vähän niin kuin että se ei ole edes olemassa. Mun Ky meille. kyllä mä, <coughs> mä, mä, kysyin sitä kanssa itse silloin kästi vaiheessa ja kyllähän se sanottiin ja, ja kyllähän mä pidin itse asiassa sitä tosi pienenä, mutta <coughs> mä ajattelin sitten, että jos mä voitan, niin mä neuvottelen sen totta kai sitten itse uudelleen, koska kyllähän se on aina neuvottelukysymys siinä vaiheessa, kun sulle tehdään työpaikkaa. mikä se sun vastuu on, minkälainen se sun roolia ja muuta. Et tota, mä kuulin se itse asiassa, mulle sanottiin niin kuin viisi tonnia silloin. Ja viisi tonnia on se, mikä nyt meillä on jo nousu useammalta henkilöltä niin mm, kuin kyllä voittanut sen, okay. että se no, on ollut aina tonnia. No onneksi en voittanut, jos oikeasti johtaja ja viisi tonnia ja tolla, tolla, no kahden miljoonan liikevaihdolla – mekäläinen pyöritti 30 miljoonaa ja, ja 35 miljoonaa liikevaihtajaa ja liiketoimintoja ja monta yksikköä, niin että se on vähän niin kuin vaisu. Sanotaan näin, että niin. aika vaisu palkkaa, mutta – Kyllä. No. Mutta oli ihan hyvä pointti Marjutilta, että kun sitä työtehtävääkään ei ollut vähän niin kuin päätetty, että se vähän niin kuin sove, sovelletaan sitten sen henkilön mukaan, joka mm -hmm. se voittaa, niin että se periaatteessa silloin voi oikein – palkkaakaan myös määrittää, että siihen annetaan joku arvo ja sitten se on hänestä mm -hmm. itsestään kiinni, että tajuuko – kautta haluuko neuvotella sitä sitten omaa tehtävää sopivaksi. Kyllä. No kun mä, mä tulin siihen, mun, mun business intuitio sanoo, että tämä tehtävä ei ole edes olemassa. Se vaan niin kuin rakennettiin – kauden aikana tietyn henkilön tai kilpailijoiden ympärillä. Katottiinko mitä – korjaamo tarvitsee? Ehkä, ehkä en tiedä. Se, se jää niin kuin nähtäväksi, mutta sanotaan näin, että, että varmasti ne haki persoona edellä osaamista. Mä, mä mun, mun, niin tämä mun kosketus tähän, niin kuin, se, se häilyvä raja, joka kulkee bisniksen ja viihden maailmassa. Hyppät, hetkellisesti hyppät – bisniksen puolelle, sitten hetkellisesti hyppät viihden maailmassa. Sä, suorit, sä suoritat viihdettä, mutta sun – arvioidaan -näkökulmasta. ja Se hyppääminen edes takaisin ja rivien välissä lukeminen, niin mä sanoisin, että – tämä koko juttu on promokorjaamolle, sillä ei ole mitään tekemistä sen tehtävän kanssa, mutta se on vaan mun mielipide. <coughs> Mitä sä jos sanoisit, jos olisit vielä lyhyesti, että miksi sä olisit ollut hyvä korjaamojohtaja? Tuossa tuli paljon asioita ja sulla on tehty niin pohjatyö varmaan, voisiko sanoa, veikkaa, että kaikista kilpailijoista parhaiten. Ja jo menetti aika kovan, kovan kaverin kyllä korjaamojohtajan pestiä ajatellen, mutta mitkä sulla olisi ollut semmoisia, miksi sä olisit ollut hyvä siinä? sen pyörittämisessä. No, mä oon tehnyt tätä viimeiset 25 vuotta. Mä tiedän Suomen trendin, mä tiedän tätä alaa. Mä tiedän niin se substanssiosaaminen ravintola-alalla ja, liikemaailmassa on niin kovaa ja kaupallisen puoli on vielä vahvempi kuin miltä mun taustaa näyttää tai mun CV näyttää. Niin, niin olisin kääntänyt numerot plussan puolelle ja lyön veto puolen vuoden sisällä. Niin tota, sen verran, niin mitä mä pystyn siihen sanoa. Mutta mitä opin itse tästä ohjelma aikana ja opin näistä tehtävien kautta ja palautteiden kautta ja kaikkea, niin se on, mitä mä, mitäs mä pistäisin sen, ihmiset eivät tiedä, mitä jos oikeasti osaa. Mä, mä, yksi syy, miksi mä osallistun myöskin tähän ohjelmaan, että mä kerron, että minussa on enemmän kuin kokki. Koska joka paikka, kun tulet, että tämä on paras kokki, tämä on hyvä kokki, tähän osaa ruoan laitoa. Mutta mulla on niinku 80 pinnaa liiketoiminta ja 20 pinnaa kokki. Mutta sama oli vähän Mikin kanssa. Mä niin kuin tietysti tiesin niinku kaverin aikaisemmin just Masterchefistä niinku muuten, muuten ollut niinku näkyvillä. Niin sama homma, että siitäkin oli yllätys, että kuinka paljon silloin taas sitä muuta kanssa. Siitä tulee niinku mielikuvana se kokki. Varmaan niinku 95 pinnalle ihmisistä, ellei enemmän. Ja varmaan sama just sun kanssa. Mikin kanssa tehtiin aika monta tehtävää yhdessä. Se viimeiset kolme, neljä tehtävä tehtiin yhdessä ja, ja Miki on tehnyt tosi elämässä myöskin näitä – ketjujohtamista ja yksiköiden avaamista ja väkisinsä joudut numerot pö, pö, niinku pyörittää. Se ei vaatu sitä. Ä, mun osalta olisi pitänyt tuoda mun osaamiseni paremmin esille. Itse johtajana mä en ole semmoinen, joka, joka – tulee huoneeseen ja kertoo, minä hoidin tätä ja minä tein tätä ja minä olen näin ja minä olen näin, niin – se jotenkin tuntui niin päinvastoin mun arvomaailmaa. Ja nyt kun mä huomasin, että viiden maailmassa sun pitää tehdä just mitä ei saa mm. tehdä tosi maailmassa – ja että sä kerrot sun osaamisesta ja kaikkea tällaista. Mutta, mutta rikkaampaa kokemusta oli ja mä opin aika paljon itsestäni ja, ja ilmaisutaidoistani ja kaikki tällaista liittyen. Niin, ja niitä mä tulen työstämään vahvemmin ja enemmän niin tulevaisuudessaan. Mitä nyt te, kun te olette katsonut itseenne telkkarista? nyt on tullut jo kuitenkin aika monta jaksoa, mm. niin silleen, että joo, että kyllä mä oon tuossa, vai oletteko te ollut se, että ei hitto, että mitä mä oon niinku tehnyt tai miksi mä oon käyttäytynyt noin? Mä olin kyllä täysin sataprosenttisesti oma itseni ja Kyllä se, kyllä, se näkyy läpi sieltä. Kyllä se näkyy. Ja, ja mä oon itse asiassa saanut aika paljon palautetta sieltä omalta lähipiiriltä, että, että näkyy se sun energisyys ja se empaattisuus ja sellainen itsereflektointi ja tällainen näin, niin kyllä mä tunnistan niin kuin itseni. Toki tietysti se, että mikä siellä yllättää, niin on se, että hei, kyllä mä niin kuin itse asiassa osaan aika paljon asioita, mutta se ei, se ei niin kuin tuu sieltä, sieltä täysin, täysin läpi, mutta täysin oma itseni en ei sillä pysty niin kuin feikkaamaan mitään mun mielestä. Niin mä en ajattele feikkaamista, vaan sitä, että kun se tilanne on kuitenkin aika jännittävä, sua koko ajan kuvataan, sä oot vähän niinku semmoisen skannauksen alla koko ajan, niin kyllähän väkisinkin se saattaa niin kuin vaikuttaa siihen, että miten sä käyttäydyt, kun on niin kuin vähän tommonen... Okei, no mulla ei ole, koska mä oon, mä oon koko ikäni itse tota, ollut itse aika paljon esiintymässä, juontanut ja hostannut ja kaikkea muuta, niin mulla ei ollut ne TV-kaverat niin yhtään mitään. Siis mulla jotenkin niin, niin jotenkin alusta asti siinä sellaisessa elementissä minua ei jännittänyt ne, niin kuin ne kamerat ollenkaan. Koetko se jo että sulla oli myös hyötyä siitä, kun sulla oli kokemusta niin kuin aikaisemmin tuollaista tv TV-tuotannosta, kun Mikihan sanoi sen, että se varsinkin siihen alussa, niin se huomasi sen, että oli tosi iso etu verrattuna muihin, ketkä ei ole koskaan ollut kameroiden edessä, niin että ei ollut mitään painetta ja osa olla niin kuin luonnollisesti. No mä lasken, mä lasken vaan, siellä on niin kuin kahta eri asiaa. Sulla on että esiintyminen kameran edessä ja esiintyminen maailmassa. Ne on kahta eri asiaa. Mulle ei ole kokemusta maailman esiintymisestä. Se tuli nyt diilin kautta ja nyt mä, nyt mä tiedän, miten tämä peli pelataan. Ja, ja se, mutta esiintyminen kamera edessä, se oli mulle niinku luonteva. Mä muistan Top Chefin eka jakso, mua jännittiin niin paljon sitä edes katso. Mä en halunnut niinku katsomaan, mä olen yksin hautautuneena omassa huoneessa, katso vaan se jakso. Mä miltäköhän mä näytän kamera edessä. Tämän suhteen, niinku diilin suhteen, Mä huomasin, että mä oon niinku paljon rennompi ja mä oon tottunut ja aika nopeasti, vaikka itse ulkopuolisena mietit, että kamerat pyörit koko ajan, mutta kyllä sä unohdat ne aika nopeasti, mm. koska se keskittyminen tehtävää ja kaikkea, unohdat mikki, unohdat kamera, unohdat, että sulla on mikki, joka kuuntelee sua 24H, niin se vaan höpättelet koko ajan silleen ja sehän poimitaan kaikki sieltä, mutta mm -hmm. aika nopeasti unohtuu kaikki herkut napataan. Mm, mm, to, joo, toi, toi oli se siis hyvä pointti toi, että niinku on se viihde, viihdepuoli ja sitten se niin kameraten edessä. Eli mullakaan, mäkin lähdin niin, niin jotenkin siinä niinku niin, naivina siihen sen viihteen suhteen. Et se oli kyllä sellainen, joka, joka yllätti, että okei. Okay. Iski oikein sitten, eka, ihan, eka, eka, tehtävän jälkeen, eka tehtävän jälkeen mun, mulle tuli ihan selvää, että tämä ei ole bisnestä, se on viihdettä ja pitää osata pelata sitä viihdepeliä. Ja sillä on omat pelisäännöt ja mä oon piirtänyt sen pelisäännöt kaikkia tasaa tarkaa, että ne voi niille, jotka tulee ensi vuonna mukaan, niin mä voin kertoa teille säännöt, miten se, miten se pelataan. Heitä pari hyvää vinkkiä. No okei, okay, kuvataan se diilipeli. Diili on niin kuin viihdepeli. Öö, siellä on sääntöjä, miten, miten suoritat ne tehtävät. Sunhan pitää kuunnella niitä ei kannata miettiä tyyliä, millä sä teet sen, koska kilpailijoina me mietitään, okei, okay, no mitä mä tekisin tän tosi elämässä. Unohda se kokonaan. Tyylillä ei ole väliä, katot mikä merkitset tehtävässä. Eli jos on eurot, keskity euroihin. Jos on niin näyttö, jos on tuote, keskity tuotteeseen. Sen ympärillä olevat ne aina harhauttaa pois tehtävästä. Sitten sulla on kaksi työkalu siihen pelin pelaamiseen. Joko rakennat itsellesi vihdearvo, koska tämä ohjelma ja halutaan, että katsotaan ja vihde arvo kantaa sut pitkälle. Tai sun pitää olla kamera edes levittelemässä kädet ja selittelemässä koko ajan, kuinka hyvä sä olet. Kuka oli nyt tällä kaudella diilikilpailijoista niin paras viihdeukkeli? vihdeukkeli? Vihdeukkeli. Mm. No, me, tähän mennessä. Tähän, me mennessä, tähän mennessä, mä sanoin niin kuin Niklas Jessi. No ihan selvä, vihde, niiden Arvo on tosi kova ja se tuli selväksi jo ekalta jaksolta heti. Ei tarvitse tarvi miettiä. Mutta onko se enemmän, että he nyt yrittää tehdä viihdettä vai he vaan on niin luonnostaan semmoisia? Ne on sellaisia luonnostaan, mm. että et mä, mä, mä ihailen niiden persoonaa, miten ne uskaltaa olla näin – tällä tavalla, koska itse mä en voinut olla 100% itteni. Mä en voi. Mä tuun eri kulttuurista. Tehän sanoitte ekas jakson esittelyssä, te heititte sellainen kommentti ja se oli mielenkiintoinen kommentti. Että mä itse asiassa lähdin sanoa, sä että se on ehkä erilaista näkökulmaa niin Mä haastoin ihmisiä. Mä nousin tikun nokkaa ja sitten mä olin tikun nokassa loppuun asti. Tähän, tähän jaksoon asti. Kyllä. Niin, sä, sulla, mä, oon, mä oon skeptikku. Mä tuun niinku eri kulttuurista. Mä tuun sellaisesta kulttuurista, asiat eivät ole miltä näyttää. Ja nyt sä oot semmoisen vihden maailmassa, mitä asiat eivät ole miltä näyttää. Ja mä toistan sen äänen, että jos joku luulee, että se on lähtenyt, koska on suoriutunut huonosti, niin se on tyhmä. Tämä on peli. Joka osaat pelata tätä peliä, tai et osaa. Jos sulla ei ole mikään arvo sille, sille, sille viihteelle, niin lähde pois. Sitten sä tiput pois. No kuka oli Marjut sun mm -hmm. mielestä, kun nyt oli viihde, viihdeukkelit oli Niklas ja Jessi, niin kuka oli sitten se paras selittelijä – kameroiden edessä, joka siellä rakensi ehkä pilvilinnoja omasta tekemisestä? No kyllähän mun täytyy sanoa, että Miki tekee sen uskomattoman hyvin. Et, et, et vaikka hän on siellä ä, ollut nyt siellä, onko se nyt, hän ollut seitsemän kertaa siellä, siellä johtoryhmän edessä ja, ja muuten, mutta, mutta hän, hän, osasi kyllä sen, sen tota, niin kuin puolen täydellisesti mun mielestä. Se on se kokemus, mikä hänellä oli viiden maailmassa, että se tiesi, miten se tehdään. Esimerkiksi, mä esimerkki, toi rankka tehtävä, missä vaihtuu projektipäällikkö tai projektijohtaja. Niin kaikki puhuu jo sen ilmeistä, kuinka pettynyt se on. Mutta mä avan teille eri näkökulma tähän, miksi mä olin pettynyt, joka ei nousu vielä missään. Mutta sitten Miki jää pohti, okei, okay, no miten mä jään Jessen kanssa, välit, mutta myöskin mä tuen marjot. Että se miettii, miten mä tuun toimeen kaikkien kanssa. Tiedätkö, se koko ajan halus, että että se tulee toimeen kaikkien kanssa. Ja se osa sitä oikein hyvin. Mä nostan hänelle hattua, että kuinka hyvin se osasi tätä pelaamista. Se oli hyvien välissä kaikkien kanssa. Ja aina löysi itsensä oikea paikalla kamera edes kertomaan sitä asiaa. Hei, jos se kerro, näkyykö sun mielestä tuolla diilitehtävissä jollakin tavalla, jollain kilpailulla semmoinen tietynlainen pelaaminen, kun toi on kumminkin semmoinen viihdeohjelma, niin kuin sanoit kanssa, että siellä ei ole niin kuin siihen työelämään varsinaisesti niin suoranaista yhteyttä, niin oliko semmoista jonkunlaista pelaamista – tai johtoryhmässä esimerkiksi? No sanotaan näin, että tähän oli pelkkää pelaamista ja jos osasit pelata kortasi oikein, niin pääsit pitkälle. No, no mulla, on, mulla on aika niinku selkeä näkemys, miten niinku mun kohdalle tämä on mennyt. Niin, Tarmo oli tosi vahva joukkue ylipäätään niinku – persoonien takia. Sulla on selkeästi siellä neljä persoonaa, jotka oli niinku, aika vahvoja. Ja sitten rakennat niinku, – Kaverussuhteita siellä ja kenen kanssa pääset kaverimaan. Niin. Mä kerron tää tarinaa sulle, että sä vähän nauraa. niin, anna, mit, anna tulla. Okei, okay, eli eka jakso on meikäläinen haasto. Haastoin haastoi Niklas tylysti takas, haastoin Jessi tylysti takas, haastoin Essi tylysti tuli takas. Niin. Tämän haastojen kautta nousin aika moneen tikun nukkaan. Tehtävä meni hyvin, voitettiin. Siinä vaiheessa mä en päässyt sitä niin kuin se kaverussuhde rakentamaan, mä olin minä ja Vili. Sitten selkeästi oli Jessi Essi. Se syntyi tosi hyvä niin kuin ensimmäisen jakson jälkeen. Ja sitten Miki oli kaikkien kaveri, mutta Miki ei ollut vielä meidän puolella. Ja ne muut oli vähän, eka jakso oli vähän sählä, mistä monen piti opetella tätä systeemiä ja kaikkea. Toka tehtävä tuli selkeästi, kun jengi ei ymmärtänyt ruoantuotantoprosessi. Se hermostutti mua, en halunnut hävitä ruokatehtävää, koska se on mun juttu. Niin toisen tehtävän jälkeen se vahvistui entuudestaan, ketä on kenenkaan niin toinen tehtävä tuli voitto, se oli OK. Kolmannen tehtävän kohdalle mulla on SCS, hyvä tiimi. Ja sitten kun sekoitettiin joukkueet, sulla on Miki Mäksä. Jos nyt Miki nostaa puhelun soita Mäksälle, tämä idea. Mäksä usko 100 nolla epäilemättä yhtään mitään. Ja sitten Salmi oli just tullut kolmantena joukkueen, meidän tiimiin. Ja sitten minä olen keskellä, mulla ei ole liittoa, Ja sitten Redi-tehtävä, Essi, Essi, Miki Mäksä, Jose. Salmi just oli tullut, eihän tätä tipotetaan. Mun piti häärätä, mun piti tehdä joku toimenpide, mun piti vähän leikkiä, jopa ikävästikin molempien. Mun piti hajottaa tätä jollain tavalla. Ja sitten tämän, Redin tehtävä oli se käänni kohta, pikkuhiljaa alkaa kääntyä mun niin Essin putoaminen. Jotenkin vapautti Jessi, mä pääsin kanssa vähän paremmin niin kuin sisään. Se neljäs tehtävä tuli. Mikä se neljäs tehtävä oli? Eikö se ollut se se, oli, ah, oli se video. Joo, oli se video. Me päästiin Jessin aika hyvin toimeen. Se palkitsi rökkä tehtävässä. Vietin Miki, eikä vietiin Jose, vaikka mun nimi pyöri niiden kanssa pöydällä. Ja koko matkan aikana mä tiesin, että tämä on sanonut näin, tämä on sanonut näin, sitten illalla tämä tuli sanoa näin ja kyllä mä rivien välistä, tiesin, mitä on tehty. nyt mä kuulin jälkikäteen, että tämä on tehnyt näin ja tämä on tehnyt näin, niin kaikki nähän välillä totuus, välillä ei ole totuus. Sun piti vaan pelata näitä kaikkien kommenttien läpi, niin tarmu ei ollut helpommas pääs olla joukkue, missä sä voit oikeasti reilusti pelata. Sä et voi pelata reilusti. Olisi maksanut, jos ei olisi muuttanut mun taktiikka siinä niin kuin Redin tehtävän kohdalle, koska tv ei ole näytetty, mutta neljä tyyppiä oli sanonut Jose siinä sohvalla. Sitten mä aloin niinku purkaa sitä siellä sohvalla, että mihin se perustuu. Ja koko ajan mun piti pelata niitä liittoomia vastaan ja röykkähän. Mun ilmi ei ollut siitä, että, että mä en päässyt paista tikkupullaa. Mun ilmi oli pettynyt, että mä just pääsin niin kuin, yes, sain käännetty Jessi mun puolelle. Ja sitten tota, no niin, Jessi vietiin pois. Ja mä koko ajan eli siinä toivossa, että palautetaan Jessi, koska mä halusin kovaa liittoumaa siihen tiimiin. Ja sitten tota, no niin, niin, ei tullut. Ja sitten mulla on edelleen Miki Mäksä, joka puolustaa toisiaan. Salmi on ollut sitä kaikkien kaveri koko ajan. Hän ei ole nousu kenenkään tikun nokkaan, niin mä olin koko ajan sen henkilö, joka on ollut esillä. Ja miten oot enemmän esillä, niin sä oot aina esillä ja johtoryhmä tullaan viemään. Niin se on se peli, mitä mun piti pelata ja Muuten olisi käynyt mulle niin, että jos olisin sanonut sen kameraäänen, äänen, että joo, ollaan tehty näin, me ollaan oltu heikkoja, bla bla bla, niin sä heität itse bussin alle, niin sitten ne heittää sut alle. Tämä peli, sä, sä, käsikirjoitit sen koko ajan itse myöskin. Tähän se peli, miten piti pelata. Ja sen takia joudun tekemään tietyt jutut, toiset voi kokea sitä, että se on niin tiimin heittäminen pussin alle, mutta sit kun sä oot yksin siellä mm. tiimiä vastaan, niin sun on pakko heittää jotain niitä niit kitkoja sinne, että sä saat pelastettu sun oma nahkaasi. Ja tähän niinku peli, kaikki halus pärjätä pitkälle. Apua, tämä kuulostaa mun <tä... ihan joltain täytyy niin, <tä> sano. <tä jo, nyt sanoa, että mähän oli aivan täysin ofisi tässä. Mä en pelannut mitään peliä. Ei mulle tullut mm. etenkin mieleenkään. Mutta ehkä tämä kuvastaa ehkä sitä myöskin, että mulla ei ole sitä viihdemaailmasta maailmasta ollenkaan käsitystä ja, ja siitä niinku mm. kokemusta. Ja mä olin jotenkin niin naivi, että mä lähdin oikeasti tavoittelemaan työpaikkaa. Enkä mene. nyt, mä, ymmärrän toisaalta sen, että, kun sä katsot tätä televisiosta, että mihin se perustuu. Esimerkiksi Joo. nämä, jos ei tällaiset, koska mähän koin siinä röykkätehtävässä, että sä jotenkin tiedätkö heidit mut täysin bussin alle. Sä sanoit mulle, että sä venit hyvin ja sitten seuraa, mutta nyt mä ymmärrän, että sä sanoit tämän, tämän tällä tavalla. Niin, niin ku... mä ymmärrän täysin, täysin. Koska mään. sulla on ne tiimit siellä ja sitten reditehtävä, että jos ei tuonut pöytään mitään. Koko maan aina, joka sanoi, että meidän pitää tehdä jotain, totta kai pitää tehdä jotain, mutta olisi vaan ollut ihan pysähty hetki tiiminä miettiä, mitä voidaan tehdä. Sama eilisen, eilisen toi. Kudottiin tästä tehtävästä, että Miki heitti, että otetaan Sanna Marin tai Vilma Murto. No, hieno idea. Ole hyvä, ota. Tuo Sanna Marin tuohon tyhjään katsomoon. <coughs> se oli sille sama Redi tehtävässä, että, että mennäänkö Kallio heittää jotain flyereita. Ja kaikki tietää, että tuotannollisesti syyt sä et pysty liikkuu. Mutta mut tuotiin, tiiäksä, nämä kommentit, että pistetään ittenne hyvän niin hyvään valo, että sä heitit jotain pöytää. Ja hyvä johtaja, hän johtaa tiimin kaltaisen johtaa itse siellä. Että se sanoo, että mä oon hyvää. Niin, niin tää koko kokemus on vahvistanut, että mä oon niin kuin oikeasti oikein jäljellä johtajuuden kanssa, mihin mä haluaisin itse mennä. Kyllä. Se ei muuttanut mitään, se on jopa vahvistanut se suunta. mutta mun pitää osata vaan ilmaista itteni paremmin ja osaamiseni paremmin. Tämä kuulostaa, että tässä pelaamisessa Marjut on vähän niin kuin ummikko ulkomailla <coughs> kyllä, kyllä. ja sitten <coughs> jos se on ulkomaalainen, se menee siellä ihan niin kuin suvereenisti sukkuloa tätä peliä. No mä oli pakko kanavoida nyt kaikkien tämän läpi. Se oikeasti se oli se mun maailma näytti, koska mä tiedän, mä oon, mä oon persoona, joka jakaa mielipiteitä. Ja, ja se näkyy siellä. Toiset näki sitä, no Nä hänen kantti ei kestä. No totta kai mun pitää vähän härnä joka puolella, että mä varmistan itselleni jatkopaikkaa. Se, on, se oli ihan selvä. Se oli itsestään selvä. Näetkö sä niin nyt eri silmin tai osaat tunnistaa näitä pointteja, mitä Jose heittää – nyt kun sä mietit sitä sun matkaa taaksepäin, niin niitä jotain tiettyjä kohtia tai joo, tollaisia? Joo, joo. Ja siis Josehan oli sellainen, niin kuin sanot, että niin jaat niin tota, mielipiteitä. Ja siis sehän näkyy siellä myöskin vähän kameroiden ulkopuolella. Kyllä se välillä vähän niin kuin härnä sitten tällaista näin. Mulle se on tietysti tosi vierasta, kun itse ei ole sellainen ja ei osaa, ei osaa pelata. Mutta sit, jos jälkikäteen niin kuin elästän uudelleen, kun tajuaisi tämän – niin toisaaltahan sun pitäisi välillä vähän niin kuin heittää ne, tiedätkö, se sellainen omat, no en voi sanoa omat arvot, mutta siis se, että et vähän niin kuin kovettaa itsesi välillä. Että hei, no okei, tämä on vaan peliä. Mutta kun sä elää sitä sillä tavalla ja sä oot niin kuin tekit koko kropalla siinä, niin sä ajattelet, että okei, mä voi muuta olla kuin oma itseni. Että toisaalta mä lähdin siihen sillä tavalla, että mä luotin omaan itseeni. Ja niin kuin ajattelin, että no kyllä se riittää, mutta eihän se riittänyt. Sen taju, se ei ollut se, Joo, kannetta. kyllä. No. Että jälkikäteen tajuaa sen, että olisi pitänyt niin kuin – vähän niin kuin myöskin näytellä siellä tietyissä asioissa, ja ehkä miettii. Ja sitten tämä liitto, mä että eihän tämä nyt ole selviytyjät. Et, mutta, ja sitten se, että mä ajattelin, että eihän ne kilpailijat voi päättää sitä, että kuka lähtee, mutta kyllä siellä selkeästi niin kuin pelattiin, jos sä sanot sitä, että no mä, joku sanoi... Si mä oon niin, kuunnellut ne podcastit, ja siellähän sanottiin, että mä en olisi tiputtanut sua, mä en olisi ottanut sut sinne, ja mä en olisi ottanut sut sinne, ja tämä vahvistii mun koko... Mun koko niin kuin, sille peli, että mitä mä pelasin sen, että mä pärjäsin näiden liittoutumien keskellä näin pitkälle. Se oli niin kuin hyvä, koska tar mä koko ajan toivoisin, että jos mut siirrettäisiin. Mutta jos sä sanoit sen, se ei tapahtu, niin mä en sanonut, että mut siirrettäisiin, koska se aina, kun mentiin mukavuusalueelle, niin tuotantotiimi poisti meitä. Mm, aina, kun, kun joukkueet asettui mukavuusalueen puolelle, käännettiin se, se, se väännettiin toiseen suuntaan. Niin ei voitu jättää. Ja tähän tosi intensiivinen paine, äh, tosi intensiivinen paine, jatku, jatku paine koko ohjelman aikana. Se ei ole vaan se yhden tehtävä. Sä elät paineessa niin kauan kuin tämä jatkuu. Niin, ja, ja sairaalla tavalla mä nautin siitä, mutta hän mä voi sanoa sitä ääneen. Tämä oli jotenkin hyvin, hyvin sanottu. Niin, nyt mä ja... voisin sanoa, kun tämä taivaalla on päättynyt, niin, kyllä. niin voi sitä ääneen sanoa, että kyllä mä härnäsin niin kameroiden ulkopuolella aika paljon niin kaa. Siis näkisit Maxan ilmeet aina kun vähän mietteli, mietteli jäänä vähän jossain kohtaa, mä kävin sen kimppuun, aina kun joku oli. Jossain vaiheessa Maxa sanoi, että... Kunnon pirulainen. Jossain vaiheessa Maxa oli, että, että Jose, että sulla on tosi outo tapa keskeyttää. Mä sanoin, Ai jaa, menikö nyt liian läpinäkyvää, Tämä piti, piti vähän muuttaa tätä taktiikkaa, niin tiiäksä, että se oli sille ja, ja mä olin semmoisessa tilanteessa, että mä en voi antaa niinku, mutta Marjutille samahan mä sanoin sulle tehtävä. Alon hermostumisen mm. jälkeen jälki vedit hyvin, mutta kun ei sekään tehtävä mennyt niin kuin toi tasapeli röykkä, mun mielestä oli niin vitsi. Tämä on mun mielipide. Me saatiin tosi keskeinen oleva ohjelma. Piti vielä aamulla, kun jos saat hankki, mitä piti selvittää aamulla. Niin ne tehtävät oli niin oikeasti, sun pitää mennä vaan ensi ajatuksella, mitä sul tulee ja lähet se elää, se tehtävä elää, kun sä toteutat sen. Kaikista tehtävästä oli ja toi vika tehtävä, missä pudotettiin, missä miss me lähdettiin pois, niin meillä oli ohjelma ja me käy, mä käytin siellä tehtävässä ne kaikki hyvät vinkit, mikä on tullut aikaisemmin. Te ette ollut siellä, kun lähti hakemaan ne kamat. Me laitettiin markkinointi käyntiin saman tien. Tämä kääntyi Hyvän tekeväisyys koska me laitettiin Veikkausliigaa mainos niiden sometililtä ilmaisia lippuja – ja nousi tosi iso halo siitä, miten me voidaan laittaa jakaa ilmaisia lippuja. Ja he posta samassa storissa, että osta liput lipunmyynnistä. Ja ne käänsi, siis tuli tosi iso halo, ne ajoi kuulemma sitä, sitä, sitä story alas – ja tota, ne muutti, tuotanto joutuu muuttaa koko jaksoa niin kuin hyvän tekeväisyysjaksoksi. Näin mä ymmärsin. Niin se oli niin kuin, tosi, tosi niin kuin, se aiheutti aikamoisia niin ongelmi. Se pe- ja sitten sit sanottiin, että soititte meidän kontaktit läpi. Äh, mä käynyt mun kontaktit läpi. Mulla oli, soitin niin seitsemän, kahdeksan eri urheiluseurue, Samaa, mitä toisen joku oli tehnyt, ihan sama. Ja ne ihmiset, jotka tuli paikalle, siellä tuli äiti ja pari lasta, tuli isä, joka katsoi hänen pojan, pojan niin ottelut, oli sivusilma, se tuli istu. Kyllä ne ihmiset, jotka kuulee paikan päälle, ne oli just mihin mä soitin ja tavoittelin. Tavoittelin montaa tuhatta. Ja hoiko organisaatio on mulle tuttu. Niin tota, Hoi, hoiko organisaatio on mulle tuttu. Nämä katsomot ylhäällä on niin järkyttävän vaikea täyttää. Ne jakaa monen kuukauteen etukäteen 6000-7000 000 ilmaisia lippuja, paikalle saapuu parisataa. Joten me oltiin, mä tiesin ollaan mahdoton tehtävän edessä ja piti mennä siinä, millä, sillä suunnitelmalla, mikä siinä hetkessä syntyi. Mikä sulla oli alkufiilis tuosta, kun kuulitte nyt sen, kun tuli se tehtävän anto, jos hypätään siihen tehtävään ja sitten vielä siihen läväytettiin se, että projektijohtajat sinä, sinä ja häviää joukkueen projektijohtaja Mitkä oli fiilikset siinä no, kohtaa? No mä, mä, ajattelin sitä ensin peli. Ensimmäinen sanottiin, Mäksä lähde pois. Mä ajattelin, yes, Mäksä, mikä ei ole enää samassa joukkueessa. Sitten eh. oli, jos se saa projektijohtaja. Mä ajattelin, that's it. Joo, <laughs> se on tuli, se. että projektijohtaja tippuu, kun häviää. No, mutta siinä, ja. siinä sun pitää vaan antaa kaikkea. Pitää pelata tätä peli loppuun ja mun mielestäni mä, mä oon ylpeä, miten tässä tehtävässä tämä tiimi suoriutuu ja miten itse olen suoriutunut. Pokka piti kunnolla, johtamisen näkökulmasta oli tosi hyvä kommunikointi ja keskustelu tiimin kanssa. Kaikki pysyttiin kartalla. Suunniteltiin oikeasti ohjelma, joka mentäessä johtoryhmään eteen, että kaikki oli, teillä ei ollut ohjelma. Oli ohjelma, oli saapuminen, oli maskotti, oli huutokaupassa, se oli ohjelma. Ei se ole mitenkään wow ohjelma mutta se oli ohjelma. Mutta se oli, se oli, hyvä tehtävä. Mä, mä niin pää pysty, kun mä nyt tästä tehtävä, kun tippu tämmöisessä tehtävässä, niin jos on 40 euroa, euroa se ero, niin olkoon. Joo, ja siis se, että se siinä, kun tehtävä anta tulee ja kun siinä tuli se, että kaksi putoa, niin, ei se, niin kuin, ei se vaikuta siihen omaan mm. suoritukseen, koska se tietää, että joka tapauksessa jonkaisen tehtävän jälkeen putoaa joku yksi kyllä. tai kaksi henkilöä, niin ei se, ei se vaikuta niin kuin ainakaan itsellä mitenkään vaikuttanut siihen, siihen suoriutumiseen siinä tehtävässä. Että kyllä sitä niin kuin antaa, antaa kaikkensa joka tehtävässä. Se on tiimikilpailu, kyllä. kunnes häviät ja se muuttuu yksilökilpailuksi ja jokainen omillaan siinä vaiheessa. Miten osaat? selittä itse parhaiten, niin pysyt, kysyt, kuten nähdään, kuinka monta kertaa mikä oli siellä ja se palasi. Mutta mikä fiilis siitä tuli, kun nyt te eka kertaa sanottiin suoraan, että projektijohtaja tulee putoamaan piste? Koska aikaisemminhan monta kertaa niin projektijohtaja vaikka on hävinnyt tehtävän, niin he ei ole kuitenkaan pudonnut. Niin tuliko semmoinen fiilis, että minkä takia mut on valittu tähän? mä, mä en ottanut mitenkään sen enempää paineita. Että en, en usko vaikka, jos en olisi projektinjohtaja tai jotain. Mun panos olisi ollut niin kuin se sama panos, koska se perustuu verkostoon. Mikä verkosto sulla on, se perustuu osaamiseen – ja kuinka paljon osaamista sulla on. Tämä ei ole osaamisesta kiinni tämä koko tehtävä. Se on vaan verkostosta kiinni. Joo, ja vaikka on verkostojakin, niin kyllähän tuossa näki, että ei se ollut helppo tehtävä. Vaikka sulla olisi niin kuin hillittämät verkostot, niin eihän sinne oikeasti tullut ketään ei, sulla, juurikaan. Sulla on, sulla on kaksi tuntia aikaa saada 500 katsomaa täyteen, jos no. monen kuukauden ja monella tuhannella lipulla sitä ei saa niin et sä kahden tunnin aikana saa sitä täyteen millään. Joo, ja siis tässähän oli, tämä oli mun mielestä niinku sellainen vähän niin kuin munakana tehtävä, eli se, että sun pitää järjestää tapahtuma, mutta sitten sun pitää saada se jengi paikalle. Kumpaan lähdet keskittymään ensin? Jos lähdet saamaan jengin paikalle, mitä sä kerrot niille, kun sulla ei vielä sitä tapahtumaa? Sit sulla on niin, niin, rajallinen se aika siinä ja jokainen tietää, joka järjestää tapahtumia, Tehen eihän tapahtumaa järjestetä niin kuin 15 minuutissa. Eli sinänsä niin kuin, mehän yritettiin, niin kuin, meidän tiimistä kaikki teki niin kuin, ihan kaikkea. Mä kissoitin läpi tota, kaikki, kaikki verkostot, että jakakaa tätä ja ja sitten se, että no, mutta, niin toisaalta se, että jos me olisi saatu ne liput dumpattua jonnekin, eli meillä olisi niin kuin ollut ne vähän niin kuin ne liput pois kädestä, niin, mutta sitten just se, että vaikka me olisi saatu ne, niin olisiko sinne tullut ketään ja, sitten se, että, että, että tota, piti, olisi ollut pitää olla niin, niin tota, tämä oli tällainen vähän niin kuin munakana, mitä tehdään ensin, mitä, mitä, edetään tekemättä ja sitten se, että, että kumminkin oli eurot. Ja me tiedettiin, että kun me lähettiin, että yleensä se eurot sitten ratkaisee sen, Joo, että tyy – niin kuin sä sanoit alussa, ei ihan sama millä tyylillä. Tyylillä ei väliä, sun mm. vaan saada eurot kassaa. Ja kun me tiesimme, että ne oli myynyt, sehän ei tullut ilmi, että ne on myynyt – niin kuin aitio, ja meillä oli aitio käytössä, niin viimeiset puoli hän, mä sanoin Mikille, että hoidattaa kiskaa, niin mä – mä yritän sitä aitio myydä, ettei vaan jää siitä kiinni, että me ei saatu myytyä. Ja sitten se jäi ihan kahdesta sekunnista oikeastaan. Mulle mm -hmm. sanottiin hep, ja asiakaspuhelimen sanoi, joo, otan. No ja siis mehän niin se, itse asiassa se, jo, jo sen kanssa niin sa, myytiin. Niin. Ei, ei, saatu ihan, ei. Sa, ei, ei, saatu kelloajan puitteissa, tehtävän mm -hmm. ajan puitteissa, mm -hmm. mutta kyllä olisi okay. saatu myytyä. Mutta mm -hmm. mut sen kanssa me itse asiassa, kun mehän aina varmistetaan mm -hmm. tietysti sieltä niistä tuotannollisista että saako myydä puhelimitse ja kaikkea tällaista mm -hmm. näin. Ja eihän, eihän, siinä vaiheessa tietysti kerrota, että no saatte, mutta sitten tämä ei vaikuta me sen kanssa myytiin itse asiassa niitä lippuja kello aika oli paljon 17, Kello oli 17.30 ja mä katsoin siinä kassa, kassaraportissa, että siellä on ollut jotain mikä 70, jotain 60 euroa – joku tällaista. Niin tota, me tiesimme, että se huutokauppa oli vielä tulossa, mutta mä ajattelen, että 17.30 – sä et saa enää ketään paikalle. Kukaan et, et ennen kuin sä saat jonkun puhelimen, se ei ehdi edes paikalle – siitä ostaa sun, sun, kiskasta jotain euroja sisään. Niin siinä vaiheessa mä keskityin siihen ulkomyyntiin ja siihen mä sain. Me saatiin niin kuin 29, 30, 40, 40 lippu myytyy, niin, mutta tähän ei laskettu. Mutta sillä on merkitys, että mä keskityin siihen, siihen niin kuin, ä, aition myyntiin, koska mä tiesin että siellä ne oli myyty. Ja sitä illallahan valehdeltiin ja ei myyty, ei mitä. Mehän tiesimme. Ne, niin kuin mä sanoin, tämä oli pelirivien välissä. Me, me tiesin, se, tieto tuli meille jo siinä päivän aikana, että me otettiin yhteyttä, luultiin meitä toinen joukkue ja kerrottiin, että tämä oli tämä ryhmä. Ja me tiesimme, että ne oli myynyt sen. Niin joten kun me tiesimme, että ne oli ulkopuolinen myynti tehnyt, niin me lähdettiin sille ulkopuoliselle myynnille. Ekat kaksi ja puoli tuntia oli pelkästään soittoja eri ryhmiin, eri asiakaskuntia ja tavoiteltiin ihmisiä paikalle. Mutta jos me katsotaan niin se matka, kaikkien matka, mun matkaa, Marjutin matkaa, Salmen matkaa, Mikin matkaa, niin, niin muutama tehtävä taaksepäin. Meidän verkosto, meidän, meidän tiimin verkosto ei ollut vahva verkosto. Nostat, aloitetaan vaikka ekasta tehtävästä jälkeen. Mä sain yksi, hän sai yksi, muut saanut se ihmiset, yritykset mukaan. Toka tehtävä ei ollut sitä myyntiä, ei tarvinnut liidi. Jesse oli noussut vahvasti, toi live-diili. Jesse nousi vahvasti siellä verkoston kautta. Toisella joku nousi Ittila. Niklas. Röykkä tehtävä ei tarvinnut paljon myydä, mutta ideat nousi meiltä. Ja kaikki. kaikki niistä verkostoa tehtävissä näkyy, kenellä on verkosto, kenellä ei ole. Salme verkosto oli perhe. Ei ole muuta. Ei ole muuta. Mun verkosto on, mitä mä oon jo ehtinyt käyttää. Ei ollut enää niinku varastos kovin paljon ne jäljellä. Hänen verkosto oli käytetty, ei ole. Niin tähän tehtävän kohti, mihin sä tarvitset niin eniten verkosto, niin meidän neljän tyyppi, eikä mikin verkosto mitään vahva, jos sä video tehtävä videotehtävä, ja se Jesse niitä, että soitat, soitat, teet, ja sehän näin siinä niin meni. Niin sulla on neljä henkilöä niin kuin heikommat verkostot tehtävässä, missä verkosto ratkaise. Lähtökohdat on hyvät siinä kohtaa. Ja silti mun mielestä niin kuin toteutuksen näkökulmasta oli niinku ok, niin kuin wow, suoritus, ei se ollut mitenkään wow suoritus, oli aika intensiivinen tehtävä. Ja sit se oli, mutta se oli ok, ok suoritus. Pakko tarttua siinä, mikä telkkarissikin näytettiin. Se, se oli jotenkin vähän kiusallinen tilanne siinä, – kun se tuli se yksi nainen sinne katsomaan just, ja sulla oli se, mistä siitäkin sanoit, että tämä oli – huono asiakaskokemus, mitä ei koskaan tuottanut siellä. Että <laughs> Joo, miten oli... meitä pidetään täällä? Että... <laughs> Joo, se oli aika nolot. Se oli tosi <laughs> Kerro vähän taustaa, miten <laughs> se niin meni oikeasti se <laughs> se, oli, se oli nolotilanne. No, en mä tiedä, onko se nolo. No, en mä tiedä, mitä sit niin. kuvailisi, mutta... Sä näytit nololta? Tai nolostuneelta? Se, se näytti, koska ehkä nolottiva se koko tilanne, eikä vaan niin kuin mitä kävi niille asiakkaille. Sulla on pregame, me laitettiin mainos Suomessa pregame-tapahtuma. Kaksi ilmestyy paikalle, jes mahtava tuli. Tuli sinne, vietiin ja sinne katsomaan. Kentällä ei ole ketään. Katsomossa ei ole vielä tapahtumaa. Niin ne istu siellä oikeasti noin 15-20 minuuttia, ei yhtään sen pidempää kuin 20 minuuttia. Mutta kun ne istu siellä, ne tuli pregame-tapahtumaa – ja sitten me oltiin vielä soittelemassa ihmiset paikalle. Ne tulihan hyvin ajoissa. Ne tuli kello 16. Mutta ootko ootko, mä oon niinku miettinyt sitä, kun mun mielestä nämä kaksi ihmistä oli jotenkin niin semi-julkisuudesta tuttuja, että oliko tämä käsi kirjoitettu. Mulle tuli ihan sellainen fiilin. Fiili fiili en, en, en mä tiedä, onko mä jotenkin <laughs> niinku vainoharhainen tai jotakin muuta, mutta siis mulle tuli jotenkin, koska he tuli niinku todella aikaisin sinne. Et sitä me että miksi se tulee niinku näin aikaiseen. Taiskko siellä, siellä on Tonilla ja ja en, en, pelissä? Tiedä. En tiedä, alkaa tulla vähän tämmöisiä krisun tämmöisiä pieniä haluja. Joo, vähän oli välillä vainoharhainen. Esimerkiksi kuksakeitti, niin mä kävin katsoa, kuulkaa kuidit, että oliko sitä oikeasti ostettu tällä tavalla vai? Se on sekin, oli hauska, silläkin on oma tarinansa. mutta siis, ne, käveli sisään, istu siellä ja mä, kävin muutama otteeseen, oli muutama henkilö, mikä on tullut ja istunut ja ja sitten ne vaan tuli alas, kun eihän siellä tapahtunut mitään. Ehkä ne tuli oikeasti johonkin tapahtumaan, ehkä ne näki. Mä en lähtenyt katsoa, kuka heistä on, eikä ollut kiinnostus katsoa, mikä heidän taustaa eikä mistä ne tulee. Niin, niin ne istui siellä parikymmentä minuuttia tuohon kahdessa kentällä, ei ole ihmisiä eikä edes joukkueen ei lämmittelemässä, ei ollut mitään. Niin se vaan istut siellä. Niin, ja sitten ne tuli alas. Ja mä olin just menossa sinne. Mä törmäsin siihen niinku puolivälimatkaan, kun ne just tullut alas. Ja sitten oli, että eikö kukaan tullut meitä katsoa. Mä ymmärrän, en eihän kukaan tullut meitä katsoa. Emme katottu heitä eikä mitään. Siinä vaiheessa mä yritin vielä tarjoilla niille jotain ja kaikki tällaista. Ja sitten ne oli, ei, ei me halutaan pois. Niillä varmaan tuli vähän niinku nolotilanne mä veikkaan. No, olisi tullut kyllä mullakin rehellisesti No joo. ja, ja sitten mieti, olisin siis vielä tuonut Sanna Marini sinne, niin se, se, on niin kuin kaikki kunnioituksella, niin kuin mä ehailen Sanna Marinia, mutta en kyllä olisi tullut kyllä aika nolo tuoda kyseisen henkilön henkilö sinne kyllä. paikalle, tuohon tyhjää katsomaan, kun mä tiedettiin, että ei tule millään täyttyä. Ja sitten tota, sit vaan saatun heitä ulos ja se nähtiin ulos, siis portilla vielä, sitten ne oli, saadaanko me kaksi lippua, että me tullaan takaisin sisään. Ja Sitten me muistan, sanoin, muistan, muistan, muistan. että antakaa niille mm. vielä pari lippua ja ne otti uudet liput ne tuli takaisin uudestaan sisään. Tuliko Ehkä, ne? Emme tiedä, ne on varmaan mennyt johonkin muuhun, emme tiedä. Mutta, me en muista, että näinkö menet tähän. Mutta mitään. ne on varmaan tullut vaikka kuuden jälkeen, kun oltiin lähdetty pois, mm. mistä Kyllä. tiedetään, mm. mutta se oli tilanne, että – näistä olisi voinut käydä kertoa, että hei, tulkaa kioskille, olisi voinut muutama euroa myydä, mutta ne ei, ollut, ei, olisi, ollut myynnin näkökulmasta ratkaisevia siinä vaiheessa. Pakko tarttua noihin myyntieuroihin pikkasen, kun siinä johtoryhmässä käytiin läpi just, mitä, mitä oltiin, niin kuin teilläkin myyty niin lippuja, ja oli, mitä, mitä muuta sanoitte, että oli, oli myyty niin kuin euroissa, että teillä oli oikeasti niin kuin melkein puolentoista tonnin ylikin nippu siinä, mutta niitä ei laskettu mukaan. Joo, eli ne, Mi mistä, mistä tää niinku No, Mä ymmärrän, että johtu. tapahtuma paikan päällä, sun pitää myydä paikan päällä se on hyväksyttävää, että kaikki mitä myytiin puhelimen kautta ulos, se on fine. Mutta se, mitä mulle jää epäselvää, että me tehtiin se huutokauppa tai Atte teki sen siellä meidän kiskalla. Osa huutokaupan tavarat noudettiin paikan päältä ja maksettiin paikan päältä ja hän ne las laskettiin mukaan kassaan. Mutta ne, mihin lähetettiin lasku asiakkaille, siellä on niinku noin 100 euroa, 97 euroa. Mulla on se taulukko itselleni vielä. Niin se ei laskettu ollenkaan, vaikka se tapahtui se myynti huutokaupassa. Oliko siinä se, että se laittanut laskulla, että sitä ei hyväksytä sen takia, kun se on laskutus? Säännös oli sallittu asiakaslaskutus. Ja huutokaupan toteutus kysyttiin ennen sen toteutus, voidaanko toteuttaa huutokaup hu huuto, niin kuin etänä. Ja sanoi, joo. Ja sitten kun mä tipuin ja menin takahuoneeseen, niin mun ensimmäinen kysymys oli, haluatko tavata sääntö Sanni? Mä vastasin, että vaikuttaa kuin lopputulos. Vaikuttaa kuin siihen lopputulokseen. Sitten ne oli, ei valitettavasti, ei mun tarvi kuulla. <laughs> sitten se oli niinku tällaista. Ei, se on, onko sillä tässä vaiheessa merkitystä, niin ei. Mutta, mutta säännöthän niinku aina heitteli, miten sattuu ja, ja rakennettiin, käännettiin, miten sattuu. Niin tämä vahvistaa niinku mun Mun kokemus se, että se on vähän ohjattu, ohjattu niin kuin ohjelmaa, hyvin hyvin ohjattu, jopa käsikirjoitettu, kuinka pitkälle ei tiedetään. Jos haluaisin olla viisas, niin mä sanoisin, että eka kaksi jaksoa oli vähän niin kuin tutustuminen oikeisiin tyypiin ja alkanut nousemaan vähän niin kuin miten se rakennetaan eteenpäin. Mutta jälleen kerran oma mielipide, arvaamisen varaa tämä jää kuitenkin, mutta säännöt, ne on sääntöjä ja niiden puitteissa pelattiin ja Eli samalla tavalla kuin edellis tehtiin niitä drinksut, toinen joukkue meni semmoiseen baariin, missä ei ole vettä. Niin saat oot kilpailun sillä ei ole juoksua vettä, niin onko tämä reilu? Niin ei. Niin, niin... tämä pelin henki on tällaista, ja säännöt palvelee tietyt joukkueet. Ehkä tarkoituksella, ehkä ei, ei tiedetä, mutta mä en usko, että nämä on sattumia. Mutta tuosta tuli ihan, vaikka ei tiedä mitään, eikä ollut itse paikalla, vaan sen perusteella, mitä näkee telkkarista. Niin mulle tuli siinä johtoryhmässä semmoinen fiilis, kun tuli, että, että myynti vaikka niistä lipuista oli tämän verran, ei lasketa lopputulokseen. Joku muu myynti tämän verran ei lasketa lopputulokseen. Näitä oli siinä useampi. Niin mulle tuli itsellä semmoinen fiilis, että tämä on nyt tehty niin, että teidän joukkueen varmasti häviäisi. Että ehkä jos toinen joukko olisi myynyt enemmän, niin ne teidänkin olisi laskettu siihen. Mä oon oppinut jotain, että tässä ohjelmassa ei ole mitään sattumavaraa ja ei ole mitään vahinko tapahtu, ei tapahdu vahinkoja, vaan suunniteltu vahinko. Tämä on mun mielipiteen. Öö, mä koen, että mä sain todella pehmen exitin ja tota, että kiitos jo se matkasta. Kiva, kun olit mukana. Ihana olla koriste siinä ohjelmassa. <laughs> niin tota, no niin jos joku oli seinaruusu, niin mä olin aika kiva koriste. Kiva kansainvälinen vivahde siellä. Niin. <laughs> Mutta joo, et, et siis, mut edelleen mä en vaihdas mitään, mä en muuta mitään. Se oli mieletön kokemus ja itse opin tosi paljon. Ja tämähän on verkosto, verkosto ohjelmaa ja hyvin, hyvin tuli verkosto sitä kautta. Ja, ja tota, mut oli hauska pelata. Oliko se niin kuin kiintiö ulkomaalaistaustainen, että pitää olla mukana? En mä tiedä, onko se, se vain se yksi. <tos> <tos> Jokaisessa ohjelmassa on se yksi, mutta en mä tiedä, ei se ole vähän mutta tota, mm. niin, niin mietin, me editoitisi sen, että ei se kuulosta niin karmealta, mutta, mutta tota, no niin, niin se en mä tiedä. Jotenkin, jotenkin se oli hauskaa ja, ja tota, että miten se, se koko matkan kulkuu ja miten se päättyy ja kaikkea. Se, jotenkin se oli aika jees. Toihan oli niin kuin <coughs> selvää, että joo, se putoo, koska teidän joukkue hävisi. Ja joo, tämä oli itse asiassa selvä. siitä telkkarista yhtäkkiä. Sinne ei niin kuin edes oikein näytetty, vaan sitten kun tuutte takaisin, niin jos se oli vaan tavallaan kadonnut siitä. Mutta. Ja sitten kun hän mä putosin, niin mä lähdin saman tien sille ajelulle. Mä en edes jäänyt siellä, niin mä jäin takatilassa, otettiin kaikki pois, otin takatilaa, että kiitin kaikkea siellä, niin oli koko porukkaa. Ja sitten tota, no niistä mä lähdin vaan saman tien. Mä, mä, näin vasta, mitä tapahtui nyt telkais. mä en tiedä, mitä niille kävi. Niin kuin miten se keskustelu kävi ja kaikkea, niin, mutta tota, mä näin sen nyt niin kuin että mitä siellä käytiin läpi Joo. ja mitä, mitä, kerrottiin, niin että se on niin kuin Semmoista no aina. mikä Marjut, sulla oli fiilis, jos se lähti, mm -hmm, teitä hellä. oli vielä siinä kolme jäljellä, niin oliko siinä kohtaa semmoinen olo, että, että kyllä mä tästä selviin vai oliko se, että no pieni tuskan hiki? Mm, sen tiesin, että Miki menee ehdottomasti jatkoon, että kyllä mä tiesin sen, että, että se on, on niin 50-50, että se on minä tai Salme. Ja kyllä mä itse asiassa siinä ihan viimeisimmässä haastattelussa, kun mennään viimeistä kertaa sinne johtoryhmään, niin sanon vielä, että, että kyllä mä tässä niin kuin taistelen niin kuin loppuun saakka. Uh, mutta kyllä se, kun sitten kun mä ajattelen, että miten sinä lähdetään sitä arvioimaan ja näin jotenkin siinä johtoryhmässä, kun Amel sanoo sulle Marjut, että sä et heitä niitä ihmisiä sinne tota, sisään. No siinäkin on sellainen tuotannollinen juttu, mitä lähden ajamaan, että sitä ei voinut ehkä tehdä sillä tavalla, mitä, mitä sitä olisi haluttu. Uh, mutta siis se, että kyllä mä sitten huomasin, että, että todennäköisesti se on niin kuin minun vuoroni, vuoroni tänä ja Se oli mulle itse asiassa niin kuin ihan fine siinä vaiheessa, koska tuossa vaiheessa kuvauksia oli niin kuin neljä viikkoa takana, ja oli, se edellinen viikko oli tosi vaikea, kun tämä ja nää, ja sittenhän tuossa jotenkin siinä jaksossa kahdeksan, ei kun, niin, tässä riikkitehtävässä, onko se kasi, joo, kasi jakso, niin siinä jotenkin näkee, että mähän on niin jotenkin ihan uusi ihminen, että mulla on niin kuin, niin, niin kuin energiat siinä niin koska siinä oli viikonloppu välissä, ja että sai niin kuin koot, ja totta kai sit se voitto ja, ja muuta, sitten jotenkin tuli vähän sellainen, että okei, että onko tämä nyt ihan oikeasti sitä, mitä mä nyt, Mit, mitä mä lähdin tänne hakemaan ja mitä, minkälaiseksi tämä osoittautui tämä juttu, onko mä nyt vähän niin kuin nähnyt tämän. Ja sitten varmasti se sellainen, niin kuin se sun oma mentaliteetti ja sellainen, niin tulee niin kuin, jos, se jos se ei ole, tiedostettu, niin se on vähän niin kuin tiedostamatonta, niin se tulee sieltä, sieltä niin läpi. Niin mulla oli kyllä tosi myöskin tietyllä tavalla myöskin helpottunut fiilis siinä, että, että niin kuin nyt tämä oli. Ja sitten, sitten siinä, kun me ollaan siinä sohvalla, missä Miki ja Salme ja minä, kun siinä pitää aina kertoa kumminkin, että kuka, kenen pitäisi lähteä ja muuta, niin kun tuossa vaiheessa, kun kaikki on tosi hyviä ja tosi, niin, kuin, niin kuin kaikissa on tietysti hyvää, niin se, että sä keksimällä keksit jostakin ihmisestä, että miksi se nyt olisi huono. Se muuten niin näkyy se, siitä. Mä kiinnitin huomiota, että varsinkin jo, sulla ja jo, Salmella jo, jotenkin niin se on, hyvin sille, että nämä tulee niin pakotetusti, että jo, sä niin kuin jo, att nog. Tämän takia sun nyt pitäisi mun mielestä Muista pelin säännöt, muista sun pitää osata kertoa, kuinka hyvä ja kuinka huono toinen on, jollain sä <kuhu> <pääset jälkää. kuhu> Mutta mut, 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 se, se ei ole luontaista, <kuhu> <kuhu> niin se ei ole luontaista, niin se oli kyllä. tosi vaikeaa siinä ja, <kuhu> <kuhu> ja se oli niin kuin se, sitä, että sun pitää keksiä, että no mitä, tää nyt, mitä, mitä tässä ihmisessä nyt ei ole sellaista, mitä mussa nyt olisi. Sitähän sitä mä sekoilin siinä ja rupean puhua itsestäni, vaikka Jää jo kysyy toisesta. Niin se oli huvittava tilanne, Jää jo että on niin, pitänyt puhua itsestä koko <kuhu> Salmi osaisi vähän paremmin. Joo, ja mä rupean nauraamaan <tämmö> siinä, joo, koska katsotaan. mä tajuu että mitä mä puhun nyt ihan niin kuin höpöjä. Höpöjä. <tämmö> <tämmö> Kyllähän Miki tuossa tehtävässä nousi mun mielestä niin kuin tavallaan, että munkin mielestä oli selvää, että Mikihän hän ei varmaan putoamaan, <tämmö> että joo. teidän välistä se on, mutta että aika 50-50 <tämmö> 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 sitten kuitenkin. ei semmoista ollut mikään sellainen selvä, että... Mun mielestäni nyt kun mä oon katsonut koko jakso ja miten toinen joukkue on suoriutunut, mun mielestä tämä olisi pitänyt olla niin, että Molemmat projektit päälliköt päät olisi pitänyt laudalla tässä tehtävässä, koska molemmat niin kuin, sekoili kunnolla. Mutta <tuhu> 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 nehän sanoi siinä just, mm. että. No, Miksi ei, miks <tuhu> ei ole tehty? Miksi se ei tehty? Mutta äh, mä haluaisin taas heittää yksi arvaus, miten näin itse tämä no. ohjelma on mennyt. Edellisellä viikolla oli se röykkä tehtävä. Ja sillä tehtävällä tuotantu lipsautti, että kolme lähtee tällä viikolla. Ja eka tehtävän jälkeen lähti yksi, eli röykkä, röykkä tehtäväs piti lähteä kaksi. Mutta aina kun sä tunnet itsesi mukavaksi ja te tiedät, mitä tapahtuu, niin se kottaa pakka. Niin röykäs lähti sitten yksi, piti lähteä kaksi. Niin se siirtyy viikko eteenpäin se seuraava, mitä piti lähteä kaksi. Tämä oli tehtävän kooltaan tosi pieni, tiputtaa kaksi versus mitä aikaisemmin on ollut. Ja taas sekoitetaan sitä pakkaa. Kyllä. Niin se jotenkin olisi voinut ihan hyvin, mun mielestäni, olla okei. Okay, no ei, nyt, nyt koska tämä tehtävä meni näin, niin molemmat projektipäälyt nyt on päälaudalla. Tulkaa istu, selitelkää ja sitten menkää vaikka molemmat pois. Olihan se ihan kauhean, <laughs> kauhean niin <kuin> se <laughs> Mäksänkin suoritus ja sen toisenkin joukkueen eteen. Tämä oli tuli vähän semmoinen myötähäpeä, kun katsoi tätä koko jaksoa silleen, että, mm. että tämähän meni ihan vihkoon, vähän niin kuin kaikilla jotenkin. Mm. Se oli todella, se, se, jos mä ymmärsin oikein, että mä en tiedä millaisia seuraavat tehtävät oli ja niiden töt, töt, ni, niinku vaativuustaso, mutta mä ymmärsin ainakin muilta, että tämä oli niin vaikein tehtävä. Mä en tiedä. No, kun mä aloin kanssa miettimään, että aikaisemmin on niin kuin nähnyt jotenkin sillä tavalla, kun itse katsoo tietysti aina ruudun takaa vähän silleen, että no miten mä nyt olisin tehnyt toi ja mähän olisin flipa, jutun tolleen. Mutta tämä oli semmoinen tehtävä, että mä en kyllä itsekään niin keksinyt, että miten tuon olisi voinut niin kuin oikeasti suorittaa onnistuneesti. Tuntui jotenkin tosi vaikealta, että toisaalta okei okay, johtajuus oli aika katastrofaalisen näköistä niin kuin molemmilla tuossa tehtävässä, mitä telkkariin näkyy. Mutta toisaalta, niin mitä, mitä, muuta tuollaisessa tehtävässä oikein? No sulla on kaksi tuntia aikaa pitää järjestää pregame show, sun pitää miettiä, että mitä tekisit. Tekisitkö show vai, vai tekisitkö toimenpiteitä, että sä saat asiakkaat paikalle? Koska eurot ne ratkaisee, eikä show ratkaise. Sama toi, toi äh, mikä se leipätehtävä, mikä se puttaan tehtävä, eli, eli, ei ole resepti, joka ratkaise, vaan myynti. Mm. Niin mm. tässä tehtävässä, että et se show ei ratkaise, vaan ne eurot mutta sitten nekään ratkaisu, kun niitä euroa sitten teille pois sen mukaan, no, että mutta, mitä päätettiin. Mutta se on peli, sä pelaat niiden säännöllä, se ei sun säännöllä, niin sun pitää hyväksyä, mitä sua vastaan mm. tulee. Ja mun, mun, kohdalle en ole pelännyt niinku missään vaiheessa tippua. En ole pelännyt. Mähän on joka tehtävässä melkein olin heittämässä itteni niinku koska halusin kokea sen. Mä oikeasti halusin kokea sen, millaista se on ja mä pääsin kokemaan se kaksi kertaa. Ei tullut voitu, mutta onko sillä merkitys? Halusin kokea sen, että miten se johtaminen tämmöisessä tilassa on, koska se poikkeaa tosi paljon tosi maailmasta. Ihan se, se on ihan eri maailma. Ja sen takia mä hain sen. Ja sekin ärsytti muita, että, että mä halusin koko ajan. Sekin vielä hermostettiin <coughs> kuin ihmisiä. <coughs> Mutta ei sillä, ei, ei sillä ole niin kuin väliä, kun mä halusin itse oikeasti kokea sen, koska ne palautteet tuli parhaiten, kun istut johtoryhmä edes ne eri kulmat, eri näkemykset ja kaikkea. Ja siinä vaiheessa, kun meet sinne, on jo turha selitellä, koska ne paperit on jo päätetty ja nimi on siellä, vaikka sä et näe sitä. No ei. Ja, ja, jaa, ja, joku tulee paikalle, niin sä tietää kaiken siinä vaiheessa. Se on briefattu, se on nähnyt kaiken ja, ja sohvalla, kun istuttiin se sohvakeskustelu, siellähän oli semmoinen musta verho, seinä ja niiden takahan ne istui kuunteli meidän keskustelut ja sen perusteella vähän niin kuin – päätettiin. Okay. Yksi, yksi, tyyppi oli sanonut ohjelman alkukuvauksessa, se, se, sanoi näin, että, että se editoidaan johtoryhmän keskustelun perusteella. Eli se ei editoidaan miten jakso on käynyt. Eli mitä tapahtuu se sohvan keskustelun ja joka aja johtoryhmän keskustelun ja kaikki tällaiset, niin, niin jotenkin – mitä tapahtuu sohvalle se keskustelu, se merkitsee ohjelman näkökulmasta. Ja tehtävä en putonnut – koska ehkä keskustelu oli mennyt, miten on mennyt. Niin siinä vaiheessa mä kyselin kaikkea, miten, miten niin käytiin läpi, niin kuin mitä oikeasti mä tein, että mä nousin niin yhtäkkiä neljä nimen muuta. Mutta mut sillähän se jälleen niin kuin mun silmissä on pelkää peli ja pitää osaa pelata. Se ei liity kenenkään osaamiseen tosi elämässä Se ei tule viemään keneltäkään niin kuin omasta niin kuin elämästä mitään. Se jopa vahvistaa ja sitten tota, jenkin täytyy muistaa, että ohjelman jälkeen on myöskin elämää, että, että se, se, ei vaan jää siihen ohjelmaan. Kyllä. Ja sen takia piti miettiä myöskin niitä asioita. Mitä sä oot, Marjut, itse sun tippuista nyt mieltä, että tippuit mm. sun mielestä oikealla perusteella? Ja johan sanoisin lopussa just ennen kuin se näytti sormeen sun suuntaan, että se ei oikein sulta tai salmelta kummaltakaan on nähnyt minkäänlaista johtajuutta. Oletko tästä samaa mieltä? No, um. Mulla on sellainen, voi toi formaatti ei sopinut mulle. Mä huomasin sen itse asiassa jo aika aikaisessa vaiheessa, että tämä formaatti ei tuo sitä mun ö, osaamista johtajana niin kuin oikealla tavalla esille, koska mä olen niin erilainen kuitenkin. Mä, mä itse asiassa opet, ohjelma opetti mulle sen, että esimerkiksi ideoita ei voi pakottaa. Eli mä oon selkeästi sellainen ihminen, kun mä niin paljon tällä hetkellä teen töitä, datan kanssa. Eli mulle pitää olla, tiedätkö, niiden ideoiden pohjaksi tietynlainen data. Joko bisnesdata tai tiedätkö jotakin, mitä se kertoo mulle, että mikä siellä on toiminut parhaiten. Jos puhutaan esimerkiksi vaikka markkinoinnista, lähdetään suunnittelemaan ja muuta, niin, niin se, että, että – mikä, mikä siellä on toiminut ja mitä me voidaan sen. Ja sitten sieltä lähdetään niin kuin ideoimaan. Ja mulle hirveän tärkeää on ideoida niin kuin yhdessä. Niin se, että tuolla niitä ideoita olisi pitänyt niin – tuottaa tosi nopeasti, niin mä sen, että mä en ole siinä hyvä. Et siinä niin kuin, kohdassa ja sitten se, että et, et jollakin tavalla ne omat ehkä tavat, millä tavalla tehdään ja mä oon tosi niin kuin, kuunteleva harkitsevaa, tietyllä tavalla vähän sellainen empaattinen se tiimipelaaja. Niin niitä asioita mun mielestä ei toi diili ehkä niin kuin kuitenkaan sillä tavalla ihan noin, niin kuin jos se sanoo, että sillä pitää nyt pelata. En mä osannut pelata sitä, sitä niin kuin tosta, ollen, ollenkaan ää, tätä, tätä, tätä peliä sä lähdet pelaamaan niin oikean elämän työelämä. Joo, Pelin, joo. En, sanoa, niin, niin, joo, tai en kyllä, kutsua, kyllä, kutsu, kyllä. Mut sillä no, joo, että... kyllä. kyllä, mä lähdin luottamaan siihen, että miten minkälainen mä oikeassa työelämässä, että sillä, niillä avuilla niin kun päästään, päästään niin kun sitten pitkälle. Te vaikutatte molemmat siltä, te kuitenkin olla aika pitkään, neljä viikkoa. Ko? Joo, kyllä. On varmaan aikamoinen matka, sairaan pitkä aika. Niin te vaikutatte molemmat, että olitte niinku ihan ok, että nyt oli niinku hyvä kohta kuitenkin jo lähteä. Vai oliko vielä semmoinen, että ai hitsi, mä no, halunnut vetää tämän ihan loppuun? No, no siis mulle, tuli silloin, kun oli tämä kolmas viikko ja se röykkä, niin totta kai mulla nousi esimerkiksi itselläni sellainen sisu. Mä ajattelin, että okei, nyt mä oon päässyt näin pitkälle, mä voin mennä jopa loppuun saakka. Ö, sitten tuli nämä kaksi tehtävää niin kun, ja tietysti kun, kun siellä jengi tippuu, niin sittenhän se, että jos sä oot häviä seukuessa, niin sun mahdollisuudet päästä eteenpäin on niin kuin pienenee koko, koko, ajan. Ja mulle oli kannattaa niin kuin sanoit, sano, sanoi, että, että hänellä oli niin kuin fine, että, että joku tippuu. Mä en pelännyt sitä tippumista. Mä ajattelin, että sit kun on mun aika, niin se on mun aika. Mutta totta kai mä olisin halunnut mennä vielä, mutta mä en ollut Mä en tiedä, että olisiko mä jaksanut enää pelata sitä peliä, koska mä huomasin sen. Ja kun mä en ollut se pelaaja, niin mä en olisi todennäköisesti pärjännyt sinne loppuun asti joka tapauksessa. Tämä vahvistaa, tää vahvistaa se henkinen puoli, missä kilpailijat käy koko ajan läpi. Hmm että välitätkö vai et välitä, ja kuinka paljon sun arvomaailmaa menee ristiin viihden kanssa. Mm. Ja miten sä haluat muuttaa sun arvomaailmaa, jotta se palvelee viihdettä vai ei. Niin mä kävin itse tämä sama taistelu, ja sitten mä käänsin sen aina pelillisesti niin, että mun ei tarvinnut mun omaa niin kuin arvomaailmaa muuttaa. Mähän päätin itselleni, ja mä oon kaikille sanonut ihan suora koko kilpailu aikana, kun mä olin mukana, että mä en tule heittää ketään bussin alle kuka ei uskonut. <laughs> koska, koska mä olin niinku ehkä jopa suorasti sanottu, että se ei ole uskottavaa. Niin, tota, no niin, niin, eikö mä sanonut, vaikka kummonen kerta nostettiin meidän keskeinen joku skismaa tai jonkun mun keskeinen skismaa. Ja, ja sitten tuossa live tehtävässä ne otti mut heti sivuun, onko joku Jessin kanssa ongelmaa, koska mä joudun sanoa Jessille, että, että nyt Tää loppuu nyt näin, mä oon projektijohtaja, mä päätän sen. Jos se haastattelu niin sinne onko se että on? ei ole ongelma, että piti päättää, mä sanon, nyt mä päätän tätä, että sitten puhelin soi, mennään vielä verkkokauppa, vaikka mä oon sanonut, että ei enää tehdä. Niin se on niin annettavaa korjaamon konteksti. Ehkä mulla oli, mä näkisin mun, nyt kun mä oon tutustunut koko porukkaa, sen kontekstista mulla oli eniten annettava kaupallisesti ja, ja johdollisesti ja osaamispuolella. Mutta epäilenkö, että kukaan olisi johtanut tätä paikkaa koko porukkaa. Täällä on niinku 16 johtajaa, ne on erilaisia profiilijohtajia kaikki osat tätä peliä. Mä nostan hattu jokaiselle, että uskaltanut niin kuin lähteä tämmöisen mukaan, koska se vaatii – itsestä tosi paljon, että heität ites kaikkien eteen arvioitavaksi. Mm, siis se on iso pala, että et sulla on ihmiset – arvioisut, kilpailijat arvioisut, katsojat arvioisut, johtoryhmä arvioisut ja siellä oli sellainen paikka, että – onnistusta et, sut arvioidaan negatiivisesti. <coughs> se negatiivinen osuus on 90 pinnaa. Jos, jos teet niin kuin oikein – sun mielestä, se on väärän heidän mielestä. Ja jos ja sul ehdotetaan toista, toista vaihtoehtoa, jos seuraavaksi teet se toinen vaihtoehto, sit oot, kerrotaan sitä ensimmäinen vaihtoehto. Sä et aina onnistu siellä. Ja sun pitää tiedä, että se, se, se ei ole heikkouta sulta. Se on vaan osa tätä, tätä peliä. Ja sillä tavalla mä saan niin psyykätty itteni niin henkisesti jaksaa, koska mulla oli sama aika vaimo, joka on kahdeksalla kuulla raskaana kotona, joka ei pysty liikkumaan. Meillä on toinen lapsi, joka on vuosi ja seitsemän mä lähden perjantai, mulla on lapset itse mun piti käydä hakemaan kaikki ostokset, mun piti kokata koko viikon tulevat ruuat, mun piti palata hotelliin. Se oli niin kuin tällaista peliä, niin että se oli ainoa tapa jollain tavalla – se on, niinku, se on enemmän henkinen kuin fyysinen. Ja niin miten saat sun henkisyys kestämään se paine? Se on se suoritus määritellään sen mukaan. <coughs> Niin, niin se ei ole pelkästään, että sä tehtävä. tehtävä. Mutta oliko se Köhö. semmoinen vähän niin kuin joku rippileiri tai leirikoulutyyppinen, kun te asuitte siellä hotellissa. Tehän tietenkin päivät teitte näitä tehtäviä. Välillä meni aika myöhään. Siellä näkyy, että esimerkiksi ready-tehtävä tehtiin niin kuin yöhön tai Kyllä. aamuun saakka melkein. Mutta muut tehtävät, kun loppupäivällä vaikka järkevän aikaan, niin oliko se semmoinen rippikoulumeininki, että sitten te siellä yhdessä hengasitte ja Illalla jengi oli niin väsynyt puolet, meni saman tien huoneeseen tilasta toimitettuna ruoka, kun ei ne jaksanut enää mennä mihinkään. Me mentiin joka ilta syömään. Me oltiin aika monesti. ja me mentiin se. saunaa vielä, kyllä Niklaksen kaa, vilinkaa, mikinkaa, Me oltiin saunassa, se oli ainoa tapa vähän pääse purkaa ja jutella. Ja, ja, vaikka siellä pelattiin koko ajan, piti rivien välissä vielä lukea, miten kannattaa. Sielläkin vielä. Koko ajan, koko ajan. No, olet, en, olet, mä, en kyllä. Sä olet pelissä. olet peli, sun pitää muistaa, että kokonaan peli, ja mä luulen Niklas nosti jossain vaiheessa, että piti vielä, miten jengi on vielä, niin kuin hän on lyönyt niin kuin löyly vielä niihin, niihin juoruihin ja kaikkeen. Kyllä mä tiesin, mä, mä tiesin itse, missä mennään koko ajan, ja piti niiden läpi pelata. Redi-tehtävä esimerkiksi oli niin kuin mun osalta merkittävä monella eri tasolla. Ensin, miten mä nousin niin tikku nokkaa enemmän. yhdeksän, mulla meni rempassa. Mulla meni illalla selkää rempaassa. Mä olin remppaamassa aamu asti. Ja sekin, se remonti, jotta me saatiin liikettilä näyttämään niin kuin sehän oli ravintola. Ja se vaati tosi paljon. Mulla oli niin kuin kotivasara. Sillä mä remppasin koko paikkaa. Siis se oli, niinku, se oli naurettava, millä me tehtiin. Ja se piti olla mikin jäsen, se ei, jeesä, se ei ollut ollenkaan. Siellä ei ollut kameroita, se oli, missä oli kameroita. Niin tota, no, niin, niin. Eli oikeassa paikassa, <coughs> niin <kuin> tehtävä. <köhön> <köhön> niin sitten aamulla – yhdeksältä, mä en voi seistä, mun selkä oli niin, niin huonossa kunnossa, niin tuotanto tuli mulle sanomaan, että jos että tämmöisessä tilanteessa sun ei ole pakko suorittaa, sä voit keskeyttää koko tehtävä. Mun kommentti oli, mä en halua jättää tiimiä kesken, nyt, tää on se myyntipäivä ja ne myynti ratkaisee. Mä jäin, mutta kukaan ei nähnyt tätä tilannetta, kukaan ei arvostanut tätä tilannetta, vai maksaan edellisen yön, kun oli kuumeisena, me lähetettiin ajois kotiin ja seuraavana päivänä lähetettiin ajois hotelliin, lepää, me palattiin ja pakattiin ja mä olin koko päivän niiden kanssa, otin niin kuin, kuinka kourallisin niitä tabletteja, grammoja suuhun, että mä pysyn seistä ja mä muistan Marjutin kanssa, mä juttelin päivän loppuun, että kuinka paljon selkä oli, että mä en pysty, mm. mä, mä en tuntenut, mä olin niin kuin alas, mä en tuntenut enää mun jalat. Ja silti se nousit vielä. Ja mä tulin jossain vaiheessa puolessa, että mä en enää. polki joku muu kerran jakaa kun kaikki hengasin kaupas. Kaikki halusi hengata siellä kaupassa ja kaikki niinku... Ja jaettiin flyerit niinku kaupan luukulla, meikä oli vähän kauempaa. Ja silti, jos se ei nousu siinä esillä, niin se kertoi, että se ei ole... Niin se on vaan niinku persoona ja peliliikkeitä ja piti pelata tätä peliä. <laughs> niin se oli ihan fine. Mulla mul, mul niinku se ei se ei vie sulta paljon mitään, mutta sun pitää tiedä, kuinka pitkälle halusin päästä niin pitkälle, kun pysty päästämään. Ja se riitti tähän asti ja sitten mennään eteenpäin, ei jää harmittaa. Oliko nyt sitten diili sellainen kokemus, kun mihin lähitte mukaan? Mä oon sanonut aika monelle sen, että, että tota, mä en kadu sitä, että mä lähdin mukaan, mutta kun mä tiedän, että mitä se on, mitä, mitä se niinku vaati, niin multa jos nyt kysyttäisiin, niin mä en varmaan lähtisi mukaan. Et mua yllätti niin se TV-viihde todella, todella niin kuin mentiin ja sitten taas toisaalta, kun mä ajattelin, että tämä on business reality ja muuta, että haetaanko tässä oikeasti sitä sellaista osaajaa siihen, niin mä en voi sanoa, että, että, tota, että siihen että haettiin se korjaamon pesti edellä, vaan kyllä tässä mentiin viihde edellä. Siis saihan sieltä niin kuin, Siis hauskaa. Mä sanon, että niinku mun matka oli se, että se oli niinku ylä-alamäkeä. Mä koin niinku kaikki mahdolliset tunteet varmaan tuolla. Ja siis ehdottomastihan nämä kilpailijat. Siis ihan niinku niin mahtava porukka. Että siis, et näistä on tullut ystäviä, niinku tosi hyviä ystäviä niinku osasta porukkaa. Ja se, että et kyllähän sinä sai kokea. Ja se, se paine. En mä koskaan ollut tuollaisessa paineessa, että mitä siellä tehdään. Ja siis kaikkea uutta ja muuta. Että, et jollakin tavalla, joo, sain siitä, mutta sitten oli vähän pettynyt siihen kumminkin, että mitä se niinku loppujen, lopuksi, loppujen lopuksi oli. Mutta kyllä tästä sai niinku vahvisti aika paljon niitä omia Uh, niin kun omia to, to, tapoja tehdä töitä ja minkälainen halu olla johtajana, niin ne mulla itse asiassa tosi paljon vahvistuu. Ja sitten ehkä se, että et niin miten ihmiset näkee sut ja miten se voit ottaa vielä enemmän niin erilaisia persoonia huomioon, miten sä voit käsitellä vaikeita tilanteita. Eli kyllähän tällä tässä niin sellaisia. Sellaisia niin oppeja kyllä tuli matkan varrella. Että kyllä mä toisaalta olen niin kuin tosi tyytyväinen ja ihan mielettömän ylpeä itsestäni, että mä uskalsin. Että mä olin niin kuin, kyllä mä niin aika rohkea on, että se on pakko sanoa tyytyväisenä poistot. Joo, joo kyllä, pois. kyllä, kyllä. Mulla oli, niinku mun mielestä mulla oli kiva lähtö. Ja sitten se, että kun mä tapasin vielä sitten Jaajo ja Ameli ja Tonin sitten, kun tota, ennen kuin lähdetään sille kuoleman niin musta oli aivan ihana. He antoi mulle niin hyvää, hienoa, ihanaa palautetta siinä ja kehuvat, että minkälainen mä oon niin ihmisenä. Ja, ja Toni sanoi, että, että, hän tykkäsi sun energiasta heti alusta alkaen. Eli oli tosi niinku kiva kuulla, että, että, vaikka hekin näyttelevät tietynlaista roolia siellä televisiossa, niin, niin tota, he ovat niin Niinku, niinku oikeasti kuitenkin ihan mahtavia, mahtavia niinku, tyyppejä. Ja se koko tuotantoryhmä, että mulle oli aivan mahtavaa nähdä se iso tuotanto ja nää, niinku päästä, päästä niinku, tota, tekemään töitä sen koko porukan kanssa. Mites Mitä jos mm. Meni kovaa sama, <coughs> sama aika. Kovaa. Hieno. Totta, itse mä oon sellainen henkilö, että <coughs> mä en kadu. Mä en kadu. Jokainen meistä elämässä tekee päätöksiä tiettyjen olosuhteiden ympärillä. Vaikka kupin kahvin ottaminen, sä päätät, että nyt mä kävelen sinne, mä nappan kupillinen kahvi. Et sä et voi sanoa jälkeen, että ai vitsi ei olisi pitänyt mennä sinne hakea kahvi. Niin tämä on sama juttu, tämä keisi täällä, että et jos mä päätän mennä johonkin, niin mä oon mukana täysillä. Ja sitten kun se loppui, se vaan loppui, mä mä jää niin kyynelehtimään eikä itkemään eikä harmittamaan. Eikä. Se oli kokemus. Mä oon kokemuksen rikkaampi, nyt mä menen eteenpäin. Muutti kuin mun maailma ei. Opetti mua aika paljon asioita. Opetti mua itsestäni enemmän kuin niinku mikään muu. Jokainen täältä saa jotain. Mä jokainen päättää, mitä se haluaa saada. Mä lähdin itse kokemaan ja tavoittamaan tiettyjä asioita ja ne on, ne on tavoitettu. Ne on, ne on, todellakin tavoitettu. Niin et, et, et se vahvisti mun organisaatiojohtajan malli, mitä mä oon itse tutkinut viimeiset 10-15 vuotta, varsinkin erikoiskulttuuri tai eri kulttuurin kautta asunut Suomessa. Niin tota, et se, se, suurin oppi tässä, että mun ei tarvitse muuttaa itteni enää, että mä integroin johonkin. Se on niinku väärä ajattelumalli ollut mulla nyt jonkun aika. Eli, eli tota, pitää vaan löytää se, ne oikein työilmapiiri ja oikein ilmapiiri, missä sä sovit ja sitten sä vaan meet. <coughs> se on semmoinen. että mä oon startannut omaa, oma omaa, niin omaa toimintaa ja, ja tota, ää, Mä uskallan hypätä. Mä menisin uudestaan ihan varmasti, jos, jos on, jos on vihden maailma, menisin uudestaan, koska, koska, se on, jokainen vihde on ihan eri tavalla. Se peli tuo taas eri, eri juttuja ja eri pelaamis, ja nyt voi sanoa, että opittu se viiden niin anna tulla periaatteessa. Mutta kyllä mä, mä oon semmoinen, joka ottaa riskejä ja, ja hyppää tuntemattomaan ja halu kokea ja halu elää. Ja, ja tota, koko muutto Suomeen on hyppi tuntemattomaan, niin sitten, että tota, niin tällä ollaan vielä. Mut, mut, mutta tota, sen verran paksu nahka on tullut jo viimeiset 20 vuotta, niin antaa tulla vaan. <coughs> Nämä johtoryhmä, mä oon ollut pahemmas johtoryhmäpalavereissa. Mä voisin kertoa teille elämässä, Niin nämä on, on, on niinku... Lastenleikkiä vai? Joo, se on Joo. Niin, todella lastenleikki. Että et silloin kun sä oot johtaja, joka vastaa miljoonista ja sulla on, on niinku omistajien rahat sun käsissä ja kaikki tällaista, niin se ei ole lähellekään tätä. Se on vielä miljoona kertaa pahempaa. Ja jos sitä on kestetty, niin kyllä kestää mitä vaan periaatteessa, mutta, mutta tota, otetaan vastaan mitä tulee. ja Oli upea matka. Mä haluan kiittää kilpailijat, katsojat, haluan kiittää johtoryhmää, haluan kiittää kaikki tuotantotiimi. Hienosti tehtävät rakennettu miten ne sekoittaa sun, niinku sun se henkinen ja fyysinen puoli samaan aikaan. Eli kokin tehtävä oli varsinkin, että sun pitää niinku, aivolla heittää ja sitten pitää vielä toteuttaa ja kaikkea. Niin ne oli niinku, hyvin, hyvin mietitty ja hiottu tehtävä, se haastaa niinku, ihmistä monella eri tavalla, sekä henkisesti että fyysisesti, että, että tiimin näkökulmasta dynamiikkaa. Ja aina sekoitetaan, miten niinku, käyttäytyminen ja kaikki tällaista. Ja itse ne, jotka tuntee mut tietävät, me, meikäläinen paine sietokykyä ja mun taustaa ja puhutaan vähän niin kuin se on asioita, mitä voi sanoa ääneen. Puhutaan sodasta ja sodan elämisen sodassa ja kaikki tällaista, niin voisin kertoa, että koko maailma on niin kuin lasten leikki näiden eteen. Että ei kyllä niin kuin, pokka hajon näistä, näistä tilanteista millään lailla, mutta, mut hyvä, että opin, miten mut tulkitaan tietyssä tilanteessa ja mitä pitää muuttaa ja millä tavalla ja sehän aina parannaa. Niinku, mä haluaisin parantaa itteni johtajana ihmisenä ylipäätään. Se on mun niinku, periaate elämässä ja mä oon tosi iloinen. Mun ei tarvinnut muuttaa mun arvomaailmaa tämän vihteen takia. <coughs> se on yksi asia, mitä mä oon tosi iloinen, että en tarvinnut muuttaa mun arvomaailmaa ja se on, niinku, se on tosi hieno. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, oliko se pehme exitti vai raju eksitiiva, minkä tahansa nyt se oli, niin otan sen vastaan ja mä menen rikkaampana kokemuksena eteenpäin. Nyt Teillä oli molemmilla mm -hmm. on mielestä aikaisemmanen pehmeä mm -hmm. lähtö, ei jäänyt mitään niin kuin hampaankoloa oikeastaan. Mm -hmm. Ei ja, ei tämä oli mitä oli ja kaikki oli niin upea ja, ja se on niin kuin, mä menen uudestaan kyllä. No mihin realitiin sä nyt ootat, että soitetaan mukaan? En tiedä, sopiiko mun persoonan ihan realiteihin, että katsotaan. Ei, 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 ole tullut vielä soittoja, voi sen verran voi sanoa, en mä tiedä tuleeko, mutta jos tulee, niin kyllä mä varmaan arvioin, että, että tota, niin, mihin itse – niin kuin, Mä hyppään, jos, jos, mä näkisin jotain, mikä mua hyödyntää, jos mä näkisin, että mä pääsin kasvaa oppii jotain, niin totta kai mä hyppään, mä hyppään mukaan. Et kyllähän tämä tää ohjelma on tuonut näkyvyyttä, kaikki haluaa näkyvyyttä. Ja jos joku on sanonut, että, että mä en halunnut, niin se on se on ja totta kaihan se tuo näkyvyys. Ja, ja se on tuonut mulle vielä jopa enemmän uskottavuus ja ihmiset että uskallettu hypätä tähän. Mikä on tosi hieno. Kaikki tietää tosi maailmassa on erilainen. Ja pelattiin mun, mun pelaamistaidot riitti näin pitkälle ja kiitos näkemiin. Ne on hiottu nyt paremman suuntaan, ehkä seuraava realiteetti se toimii paremmin, Kyllä. en tiedä. <laughs> ja ilman pelaamistakin voi päästä näin pitkälle. Niin, mä esimerkki siitä, että ei tämä tarvinnut pelata, että, et jotakin sitten niin kuin minussa nähtiin, että näin pitkälle pääsi. Kyllä, arvoa sitä viihdearvoa, kuuluisaa viihdearvoa. Ehkä se oli sitä, joo. joo. se voi olla myöskin sitä. sitten taas toisaalta, kyllähän mä uskalsin matkan varrella myöskin kyseenalaistaa. Kaikki muistaa tämän meidän Niklaksen kanssa hyvän röykkäkeen ja siinä niin kuin, mä en antanut periksi siinä. Että, että, mun mielestä se on, niin kuin, mä peilaan itse asiassa työelämään sitä, että kun pitää uskaltaa niin sanotusti nostaa kissa pöydälle, että pitää uskaltaa pysyä puhu vaikeista asioista, kun eihän se niin kuin, ei elämä ole niin kuin mitään ruusulla että kaikki menisi niin kuin strömsössä aina. Totta kai siellä on esteitä ja ihmiset ollaan erilaisia ja sun pitää osata niitä ihmisiä johtaa eri tavalla ja osa motivoituu tietystä asioista ja osa motivoituu tietystä asioista, niin, niin totta, että kyllä se niin kuin, pitää uskaltaa uskaltaa niin sanotusti avata suunsa. Ja sen mä kyllä koin, että, että sitä mä uskalsin kyllä diilissä, diilissä, kyllä tuoda esiin. Se on varmaan yksi syy, minkä takia sä myöskin olit niin pitkään siellä, koska sitä kautta saatiin myöskin sitä vähän vaikka juttu konflikti aikaiseksi ja kyllä, muuta. Että se joo. on niin kuin että sä olet näkyvillä siellä ohjelmassa. Joo ja varmasti myöskin, että miksi siellä vähän niin kuin nostettiin ja tietyllä tavalla ei aina ollut ehkä niin siinä sellaisessa niin kuin hyvässä valossa oli, että tiedettiin varmaan, että mä kestän myöskin sen. Koska niin kuin sanoin, niin tämä ei ole mikään helppo niin kuin henkisellä puolella. Että kyllä sillä välillä niin kuin sai niin kuin motivoida itseensä ja taputella selkää, että nyt parjut vaan eteenpäin ja, ja muuta. Että et niin kuin ei, ei niin kuin, äh, mitä mä oon nyt vähän katsonut jonkun verran jotakin jostakin, jostakin kommenttia, että siellä sanotaan, sanotaan sitä, että, että niin nämä ihmiset, että jos ne olisi epävarmoja, niin eihän ne olisi tuolla televisiossa. Että niin kuin kyllä se, että, että sä kestät sitä ryöpötystä, niin kyllä tietynlaista vahvuutta pitää olla sisällä – ja jokaisessa meissä kilpailijoissa kyllä sitä, sitä niin kuin löytyy sieltä, että niin kuin uskaltaa laittaa itsensä sen arvostelun kohteeksi. Ja se, että kun arvostelija joukkoon vielä, voisi sanoa, että kohtalaisen suuri, kun miettii, että niin, kuinka moni niin. – katsoo sitten tiiliäkin, mm. että kuinka monta silmäparia mm. siellä on ja sitten – tietysti aina TV takaa tai niinku ruudun toiselta puolelta on helppo aina arvostella nimenomaan sieltä, että joudut, mitä noitua tekee tuolla tavalla. Ja. Näitä joudut miettimään koko ajan ja ne vaikuttaa sun, sun suoritukseen ja sun elämä, niin olemassa siinä ohjelmassa, mutta sun pitää pysty myöskin blokata näitä pois, mm. ja, jotta se vaatii, että se henkiset tasot pysyt niin vahvana. Sun pitää blokata pois. Jos alat epäillä itse, suoritus näkyy, koska se on niin menevä, se on niin menevä tapa, niin kuin ohjelma, että sun pitää koko ajan olla liikkeellä. Mm. Sä et voi pysä, jos pysähdyt mietit, se on ohi, juna ohi jo, Sun mm. pitää koko ajan olla liikkeellä. Se on siitä. Hei, Jose ja Marjut, kiitos vierailusta. Pakko sanoa, että tämä jakso oli kyllä taas, koska sanoa, hyvin merkittävästi silmiin avaava. Tuli varsinkin Joselta niin tosi paljon ainakin itselle semmoisia pointteja, että taas niin kuin osaa katsoa tätä asiaa ihan eri näkökulmasta. Kiitos. No mutta hyvä, säkin opit jotain. Niin okay, <laughs> <joo>. <laughs> Kiitos, kiitos olla täällä ja oli, oli, kiva höpötellä ja purkaa sydäntää tässä. <laughs> Kyllä. kiitoksia, oli tosi mukava olla taas, taas mukana ja, ja tota, niin kuin mä sain jo omalta lähipiiriltä palautetta, että tämä ohituskaista podcast on lunastanut paikkansa, niin oli kiva, kiva tuota, nähdä, että tämä kuuntelee myöskin, myöskin tuolta aika paljon, paljon ihmiset. Kyllä ja palautetta tietysti aina mukava, mukava saada, että se tuo semmoista lisäboostia, että tätä oikeasti – Kannattaa tehdäkin, että joku, joku ehkä tykkääkin tästä. Että. Hyvä. Mutta hei, kiitos paljon ja kiitos Kiitos, kiitos Anna. teille. Hyvä veto oli taas Kiitti. kerran Kivet sille. Ja me palataan tänne studioon taas ensi viikolla seuraavan vieraan kanssa. En tiedä kuka se on. Sitä taas jännitetään täällä kuumeisesti tuttuun tapaan. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Morjes! Moi moi!